NHL 25 Chicago Blackhawks franchise mode jatkuu taas. Just ollaan lopetettu toisen kauden pudotuspelit. Me pudottiin ensimmäisellä kierroksella President's Trophy-voittajille 7 pelissä. GM Tammenpää nyt ei edes muista, kuka oli vastas, mutta joka tapauksessa häviö tuli. Ja tässä jaksossa mulla on idea vetää koko kolmoskausi, eli tää kolmoskauden kesä ja koko kolmoskausi, koska NHL 26 julkaisu traileri tulee tänään ja on ollut huhuja, että uusi NR tulisi jo syyskuussa. Ja jos se tapahtuu, mun pitää saada tää franchise mode nyt pakettiin, koska Bia Prota on jäljellä enää 1 jakso, mutta näitä franchiseja on jäljellä vielä 3 kautta. Alright. Mutta vaikka mä sanoin ton, niin mä sanon nyt, että mä oon tosiaan viime viikolla mä olin Unkarissa lomalla. Rahantuloa ei voi estää! Herra jestas. Bänää feikki Kangasniemi. Kangasniemi, kiitos 200 eurosta. Bännä feikki. Ai feikki Kangasniemi on taas chatissa. Joo, ihan kohta. Niin mä oon vähän kipeänä, mulla on vähän flunssaa tosiaan tuolta reissusta. Eli jos mulla tulee nyt tosi paska fiilis tossa jossain tunnin kohdalla, 1,5 tunnin kohdalla, niin sit mä lopetan tämän jakson normaalisti. Mut idea on mennyt päätyyn ei asti. voi estää! Seppo tulee saman tien. Jos NHL 26 on käytännössä jälleen 6. NHL 21, niin en ole 70 € hintasummaa kyllä enää siitä maksamassa. Niin, no se näkee, tänään nähdään. Ja tosiaan mun piti sanoa, että myöhemmin tänään, niin mä tuun reagoimaan NHL 26 julkaisutrailerin kanssa heti tämän striimin jälkeen. Mutta heitetään tuolta käyttäjäjäähylle, noin, fake it chatista. Ja sit mennään NHL draftiin. Mulla on vaan 3 varausvuoroa kolmoskauden kesälle, eli mulla on 2 kakkoskerroksen varausta ja 1 kutonen. Mä ajattelin, että mä käyn varaan nämä kakkoskerroksen äijät, koska sieltä voi löytyä jotain ihan mukavia kavereita ja sitten simuloidaan toi kutoskierroksen varaus. Eli tää oli se McKenna drafti, McKenna huippupotentiaalilla, aika sairas kaveri. Muuten jonkun verran elittiä kärjessä, mutta ei mikään huikea drafti. Elitit kuitenkin loppuu suht nopeasti. Oli tuolla vielä muutama eliitti, mutta kuitenkin koko top 10 ei edes saanut eliittipelaajia. Mutta nyt kakkoskierroksella, kakkosrundi, mennään täältä. Oho, nyt mentiin. Sähän tuli se vaihtopikki, Joo, tulee mielenkiintoinen kesä. Siellä on aika paljon soppareita tehtävänä meillä, mutta katsotaan nämä draftit eka ja mennään sitten sinne soppareihin. Eli täällä on aivan no-nameja itselle. Ja scoutit on tehnyt kanssa tosi huonoa duunia, että kenenkään niin kuin tasosta ei ole oikein tasoa. Kangasniemi, vittu Kangas. Lukee chattia samalla, näkee Kangasniemen. Ei Rahantuloa ei Huomaatko, voi että on vähän estää! Puljulle C-rintaan. Puljulle se rintaan. Kiitos 10 alaviivalle. Seppo on heti ihan. Noniin, mutta mä otan Magnussonin, koska kykyjen etsijät suosittelee sitä. Alright. Se on top 6 hyökkää. Itse asiassa top 6 hyökkää on tosi hyvä kakkosrundille. Magnusson, niin kuin näette, täällä on ennen pikkiä mennyt monta top 9. Ja me saatiin top 6 hyökkääjää. Eli Magnusson oli aivan loistava pikki. Ja meillä on vielä toinen varaus tässä näin. Pitää päästä tässä rytmiin. Viime viikolla jäi jakso välistä, niin ei ole ehkä samaa flowta kyllä yleensä, mutta kyllä se tästä lähtee. Eli simuloi valintaan 61. Täällä on mun seuraava. Jos me saatais taas top 6 hyökkäjä, niin olisi kyllä aika hyvä, mutta katsotaan. Olsson, Varsuan edelleen ihan no-name ja täällä näin. Tässä olisi varma top 9 hyökkääjä ja se olisi ihan hyvä kakkosrundin loppuun, mutta pitäisikö ottaa joku riski? Ehkä mä otan ton varman top 9. Top 9 on kuitenkin Rahantuloa ei voi aika hyvä tähän kohtaan. Tiputtu sinne asti, ettei tätä paskaa jaksaa enää vuodesta toiseen Fifaan tässä pitäisi siirtyä. Malttiäijät nyt! Uuden NRin julkaisutraileri tulee vasta tänään. Kukaan ei ole edes nähnyt, mitä sieltä on tulossa. Käydään tätä läpi sitten myöhemmin. Jengi on vihaisia tänään. Kiitos vaikka 6 eurosta. Joo, mutta mä otan tämän varman top 9. 2-metrinen hyökkääjä itse asiassa. Vielä sniperi. Aika tämmönen harvinainen pelaajatyyppi. Eli top 6 ja top 9 hyökkääjä tästä draftista. Ei ne tule missään vaiheessa tätä franchisea enää tässä 3 kauden aikana pääsee NHL-kokoonpanoon, mutta kuitenkin hyviä assetteja vaihtoja varten. Eli simuloidaan koko varaustilaisuus tosta noin.
varaustilaisuus on päättynyt ja sitten mennään sopimuksiin ja siellä on paljon soppareita tehtävänä. Ja homman nimihän on nyt se, että meillähän on mun mielestä ihan Stanley Cup-rosteri. Ja sen takia tämä videon otsikko on Stanley Cup vai pettymys, koska siis mulla oli jo kakkoskaudella fiilis, että meillä oli melkein Stanley Cup-joukkue. Mä puhuin jopa jossain vaiheessa, että saattaa olla paras franchise-jengi, mitä mä oon ikinä tehnyt. Ja mulla on vieläkin. Ja nyt siihen pajalle pitää vaan rakentaa. Alright, mutta päivälle eteenpäin. Mitä? Seuraavilla valmentajilla on päättymässä olevat sopimukset. 4. Tässähän on mun kaikki valmentajat. Oi, sori. Koira huuta, herranjestas. Kaikki valmentajat pitää palkkaa uudestaan. Alright. Dillon Stort. Pitäisikö antaa coachille mono? Kuitenkin Bia Proska ei tuu mitään tulosta. Ei tullut silloin vuoden alussa. Ei ole tullut Chicago Franchises mitään tulosta. Ei, kyllä me palkataan. Silloin aika pieni toi pyydetty palkka. Siis meillä on tosi hyvät kemiat tällä hetkellä jengissä. Meillä esim. Kaikki pakit oli niinku käytännössä +5-+3, joten mä ehdottomasti haluan pitää nämä samat coachit. Coacheista ei ole kiinni tää homma. Ei missään nimessä. Mulla on itsellä semmonen fiilis. Mä laitan kaikille vaan jatkosopimukseen. Ahaa, nyt ei silleen kiinnosta, mutta kaikki saa jatkaa. Ehkä jos kolmoskaudella ei tule tulosta, niin sitten coachi saa mono. Vaikka mä nyt tein sille 3 vuoden diili, mutta pitää antaa sille coachille vähän semmoista hyvää motivaatio. Alright, Eki on vuoden GM, come on. Vaikka fanit on ollut pettyneitä, pitää näitä kykyjä etsiäkin sainaa. Vaikka fanit on ollut pettyneitä nyt viime kauden tuloksiin, jotkut on huutanut Eki out, mutta kyllä teidän täytyy myöntää, että 2 vuodessa se miten me ollaan saatu tää Chicago niin kuin kirjaimellisesti pelastettua, niin onhan se nyt ihan sairasta. Pysäytetään simulointi tähän näin, ja sitten mennään solmiin jatkosopimuksia. Eli tää on siis tilanne tällä hetkellä. Meidän viime kauden hankinta Thomas, pitkä sopimus, 8 vuotta, 8 milliä, monta vuotta, siis ihan huippujätkä. Pedardi, monta vuotta kiinnitetty ja nyt tää uusi 11 miljoonan jatkosopimus tuli voimaan. Meidän kärkipelaajat on loistavilla soppareilla. Dan on vielä vuoden jäljellä diili 7,3, Korsinski 6,3, monta vuotta, aivan täystiili. Mutta Rasmus Andersson hommattiin viime kauden alussa Calgarystä ja Andersson tarvii sopimuksen. Se pyytää 5 vuotta 8,7 miljoonaa. Mielenkiintoista. Aika hyvä diili kuitenkin. Meillä on palkkakatossa 28 miljoonaa. Ja täällä on paljon muitakin. Donot on kiinnitetty, mutta sitten täällä on Kane, UFA, Maselli RFA, Hayes UFA, Nassar RFA, Jenner UFA, Dumulin UFA. Paljon ufia. Ja ensi kaudella me nostetaan myös Roger McQueen meidän NHL-kokoonpano. Alright. Eli nyt ensinnäkin Anderson on se ykkösnimi nyt, joka pitää ehdottomasti kiinnittää. Eli se haluaisi siirroistavan lausekkeen. Luotetaanko me äijät Andersonin, että me uskalletaan antaa se siirroistavan lausekkeen? Sen kiinnostus tähän seuraan ei ole kauhean iso. Ja mä en nyt halua soittaa sille puheluun ja neuvotella senkaan, koska yleensä kun se käy, niin nämä seurakiinnostukset menee vaan alaspäin. Niin 8675 siirroistava lauseke. Mä kokeilen eka ilman lauseket. Katsotaan mitä se sanoo. Eli ei lauseketta. Mä voin maksaa sille jopa vähän enemmän, jos se ei pyydä lauseketta. Eli mä otan lausekkeen pois, mutta mä annan sille 8,9. Alright. Ei ole liikaa antaa 8,9 Andersonille. Kyllä se on nyt aika iso, mutta top 4 pakki pelasi hyvän viime kauden, 45 pistettä plus 10, kaatas playoffitkin, 4 pistettä. Siis tämmönen kahden todella hyvä monipuolinen 2 suunnan pakki. Ei toi mun mielestä ole liikaa. Missään nimessä, vaikka fanit on kyllä sitä mieltä. Patrick Kane mä haluaisin jatkaa. Lasketaan meidän hyökkäät tällä hetkellä. Eli McQueen nousee top 9 tälle vuodelle. Ihan pakosti. Mä ajattelin jopa Thomas Bedard McQueen ykköstä. Eli katsotaan roolit kuntoon. Kakkosessa Donotol on soppari. Se olisi kakkoskentän roolia ja sentteri tai vasen laita. Hertel on sopimuksella vielä monta vuotta 6,6. Sekin on kakkoskentän äijä. Eli Donato ja Hertel todennäköisesti nyt pelaa kakkosessa. Ja pidetäänkö me vaan Patrick Kane siinä niin? Oisko se mitä? Patrick Kane, Chicago joukkueen kapteeni, Chicago tähti, pyytää 2 miljoonaa 5 vuotta. En mä halua antaa Kaneille 2 miljoonaa, se on jo 37-vuotias. Mitä jos se laskee kauden jälkeen?
Ja mulla on sillä 5 miljoonan palkkakatto. Palkkahitti. Ei. Tää Kane-tilanne on nyt huono. Kane-tilanne on huono. Pidetään silmällä. 2 vuotta Patrick Kaneista 37-vuotiaana. Se voi putoa kyllä kielekkiin. Mutta jos se putoo, niin se voi pelaa jossain 3. Okei. Otetaan tosta noin. 5 milliä 2 vuotta. Katsotaan mitä tapahtuu. No vitsi, tää on kyllä paljon. Okei, annetaan olla so far. Okei, mutta Donato Kane Hertel olisi mun mielestä hyvä 2. Sitten 3 olisi Maselli, Hayes, Nazar, Jenner. Mulla on 1 liigapelaaja 3. kenttä, eli jotain näistä ei kiinnitetä. Mulla on palkkakattoakin kuitenkin loppujen lopuksi sen verran vähän, että en mä näitä kaikkia pystykään kiinnittämään. Kuka näistä menee ulos? Maselli, Hayes, Nazar vai Jenner? Jenner on 33-vuotias, Hayes otettiin ja Hayes on 34. Me vaihdettiin näihin ukkoihin trade deadlineilla. Nämä oli kokeneet pelaajia, auttoi meitä tuossa loppukauden puristuksessa. Mä ehdottomasti sanoisin, että nämä ajat auttaisi meitä enemmän jopa playoffeissa kuin joku Maselli esimerkiksi. Joku näistä menee pihalle, mutta kuka se on? Katsotaan vähän millaisia hyökkäjiä meillä on. Meillä on Bedard, Sniperi, Thomas on 2 suunnan selkeä. Voi voittaa jopa selkeä, tai ehkä menee vähän yli, mutta tosi hyvä puolustava hyökkääjä. Voi tehdä piste per peli. Donato, Hertel, Kane. Donato 2 suunnan, Hertel, Kane ihan hyökkääviä. Sitten 3. kenttää. Kyllä mä pidän Nazarin, koska se on nuorin maalitykki, hyvä tuommoista maalintekovoimaa tonne 3. Ja ei pyydä mitään. 2 milliä 2 vuotta. Ehdottomasti. Katsotaan nyt nämä pyynnit, niin me pystytään katsoa tästä. Chatti on todella monta eri mieltä. Hayes ulos, Hayes oli parempi. Hayes, Jenner ulos. Joo, voidaan katsoa nyt tilastoikin. Katsotaan. Maselli 25-vuotias. Onks Maselli voittavan organisaation 3. kentän pelaaja? Tällä kaudella 47 pistettä, -14. Ja pudotuspeleissä -4 pistettä. Maselli oli todella paljon miinuksella tänä vuonna. Mä en välttämättä luota Matias Maselliin. Sitten jos verrataan Hayesiin, pelasi 26 pistettä, 42 peliä, loistavaa. Mutta playoffeissa ei kyllä suorittanut, mutta sillä olisi se kokemus. Jos me halutaan voittaa Stanley Cup, me tarvitaan kokeneet pelaajia. Nazar nyt jäi jo, Jenner teki 11 pistettä 19 peliin täällä ja 2 maalia pudotuspeleissä. Hayes, Nazar, Maselli. Kyllä mä pidän sen. Kyllä mä laitan Hayesin ulos. Tekin sanotte kuitenkin, että Hayes ulos. Se on totta. Maselli tekee sen 50 pistettä 3. niin se on aika hyvä. Mä vähän lasken sen diiliin. Olisiko tommonen 3-5-5, sen pitäisi ehkä hyväksyä. Toi palaa tänä iltana asiaan. Yes. Eli nyt meillä on 3 kenttää tehty. Ja mä voisin aina Jenneria yrittää vaihtaa sen, mut 33-vuotias. Tää oli ehkä tämmönen viime kauden playoffeihin vaan tämmönen pelaaja. Joo, mä vapautan Jennerin. Se ei sovi nyt tähän meidän hommaan. Raddish, Kunin, Lorentz. Tää oli meidän 4. tänä vuonna. Ja ei ollut hyvä 4. Ei missään nimessä. Plus-miinus oli -17. Mutta nämä saa hyvät kemiat yhdessä ja kaikki sopi meidän 4. ja niillä on diili vielä. Niin mä annan vielä ainakin kauden alkuun tälle 4-kentälle chanssin, mutta jos ne ei suorita, niin sit mä vaihan sen. Mutta kukaan näistä ei suorittanut mun mielestä tarvittavalla tasolla. Siis pisteet teki kaikki joku 20, mutta kaikkien plus-miinus on miinuksella. Ja mä haluaisin, että 4. pystyisi ainakin pelaamaan 0. Jesse Ylönen RFA. Tehdään RFAt, laitetaan ne RFAt kuntoon, me saadaan sit AHL hyviä äijiä. Räty ehdottomasti, joo. Mä sain aina Andersonit ja kaikki. Se on hyvä, että AHL-säkin on niinku hyviä pelaajia, niin sit on helpompi siellä kehittyy pelaajat paremmin ja sinnekin tulee vähän menestystä. Pulujärvi, fanien suosikki. Ikinä ei tiedä, milloin Jesse Pulujärveä tarvii franchise-modessa. Silloin kun näyttää huonolta, niin me voidaan Jesse ehkä nostaa tuo. Katsotaan mikä tilanne RFA tohon. Mulla on muuten paljon näitä sopimuksia. Pitää katsoa, että mä en tee liikaa näitä. Puolustuksessa sitten tosi paljon RFAita. Dumulin. Okei, mä menen samalla pakistolla kuin viime vuonna. Eli Dan, Korchinski, Anderson, Levution ja Dumulin Brody. Yksi NHL:n parhaimmista pakistoista. Ja mä missään nimessä en sano, että... Mä sanoisin, että meidän peli ei jäänyt... Mulla menee sanat ihan sekaisin tänään, mutta yrittäkää olla välittämättä. Joka tapauksessa oli todella hyvä pakisto, hyvä 3. pari, Brody hyväksy saman tien. Mä kokeilen pitää sen sama. Suteri voi antaa kävellä. Kaveri on dinosaurus. 41-vuotias. Joo, ei kiitos. Ja laitan nää RFAt. Et antanut Heissille sopimusta. Ai enkö? Okei, katsotaan se muuta.
RFA täältä. Sitten maalivahtitilanne meillä oli Dostal maalissa, joka lähti Game 7:issä. Muistatteko? Game 7 vihulla kiekko. Se luovutti. Ei ollut mitään peliä. Lähti vaan maalit helvettiin, kun kaveri tuli läpi ja se oli vähän ikävä tilanne. Mutta joo, Meriläinen RFA, Brossoit. Jotain muutoksia mä teen maalivahtiosastollekin. Brossoit oli aika hyvä kakkonen viime kaudella, niin mä voisin sen eka pitää tossa noin. Sen diilikin on niinku todella mitätön. Sitten on näitä prospekteja. Eli Ravensberger Elite, ei mun tarvi vielä sitä sainaa, se on 69, antaa pelaa jossain muualla. Kommossi, annetaan tollekin RFA, miksei. Ja sit se Heis vielä, se olisi viimeinen hankinta nyt kesälle. Eli Heis on ufa. Ei huono pyyntö Heisiltä, mutta Heis haluaisi täyslausekkeen. Mitä jos sille lauseketta? Ei edes pyydä paljon vähemmän. Kyllä mä nyt teen niin, että mä annan Heisille vähän liikaa, mä otan ton sopimuksen. Mä annan Heisille 3,8 2 vuotta, tai ei olisi yhtään mitään ilman lauseket vielä. Se voi olla, että lauseke on sille paljon tärkeämpi, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Alright, simuloidaan. Coach, hei! What's up, coach? Yhteistyömme alkoi juuri oikein, kun tarjosit minulle roolia, joka sopii erinomaisesti taidolleni. Hyvä coachi. Rahan tuloa ei voi estää! Oho, Seppo. NHL 26 kansikuvapelaaja on M. Tajuk, kuka olisi pitänyt ansaita paikka. A. M. Tajuk. B. Barkov. C. Ovechkin. Kommenteissa oli sanottu, koska Maalienka. D. Jäi kesken. No kiitos hävisi juuri. Kiitos paljon 10 eurosta. Kuka olisi pitänyt olla kansi? Mun mielestä Tatsuk oli aika hyvä. Ja teidän pitää ymmärtää se markkina tässä näin. Isoin markkina NHL:n, jotka pelaa NHL, on Pohjois-Amerikka ja sen jälkeen Eurooppa ja skandit. Barkov olisi tosi hyvä skandeihin, mutta Barkov ei myy Jenkeissä. Mä en usko, että suomalainen pelaaja tulee ikinä olemaan virallisen NHL-pelin kannessa. Niitä on ollut niitä Suomi-editioneita, missä on ollut selännettä ja, tiedätkö Laine oli 1 vuosi, Mikko Koivu oli 1 vuosi, mutta niinku globaalin pelin kannessa en usko, että suomalainen pääsee sinne ikinä. Mun mielestä Tatsuk oli silleen ihan ok. Ei siinä kannessa ollut mitään vikaa. Mä annan semmoisen solidin 7/10 sille kannelle. Se ei ollut mikään kauhean hienoin, mutta semmoinen perus hyvä. Eikä mua se pelaaja niinku haitannut kyllä. Mutta mitä te olitte mieltä? Kaikki nämä coachit näköjään hyväksyy, eli ei sen puoleen mitään. Okei, no meidän joku AHL-apuvalmentaja ei halunnut liittyä, mutta se nyt ei haittaa yhtään. Ei AHL tarvii edes apucoachi. Kaikki noi, en mä tiedä luitteko te noita, mutta kaikki noi coachit oli vähän, oli jotenkin vihaisia, ei tullut suoria hyväksymisiä, mutta ne kuitenkin haluaa jatkaa ja se on kaikki kaikessa. Tää oli joku kyky etsiä, mutta mitäs pelaajat? Yes, Rasmus Andersson hyväksyy 8,9 miljoonaa, 8,9 miljoonaa. Ja oliko 5 vuotta, 5 vai 6 vuotta. Todella hyvä diili. Ehkä vähän ylihintaa, mutta mä oon vaan tosi iloinen, että mun ei tarvinnut antaa lauseketta sille, koska sen lausekkeen se halusi alun perin. Nazar hyväksyy 2 miljoonaa 2 vuotta, todella hyvä. Maselli, oliko 3,5, 2 vuotta, todella hyvä. Heiski hyväksyy 3,82 vuotta, todella hyvä. Tatsukin veljekset olisi ollut parempi. No joo, no sekin olisi ollut ihan, siinäkin olisi ollut ihan visio kyllä. Alright. Ja se on siinä. Meillä on palkkakattoa 11,5 miljoonaa ja ensi kauden joukkue on valmis. Onko näin, että kaikki hyväksy? Onko näin, että kaikki tosiaan hyväksy? Kyllä näyttää siltä. Onko mitään prospekteja nyt kellä ei ole sopimusta? Katsotaan se nyt täältä. Niin, Patrick Kane on vielä. Patrick Kaneille ei ole tehty sopimusta. Äijät. Mä en usko, että mä saan Patrick Kanea 1 vuoden diili. Okei, kokeilla. Noniin, Kane, hei. Joukkueen kapteeni kuitenkin, Chicago-legenda. Ei saakeli. Kokoinen pelaajien jakso on jo melkein koittanut, vaikka en ole tehnyt päätöstä. Olin valmis tarkastelemaan lopullista jatkosopimustarjostasi ennen kuin teen mitään. No niin, Kane, hei. Chicago, sun paita tullaan jäädyttää Chicagoon. Sä oot tämän joukkueen kapteeni, sä oot legenda. Kaikki fanit haluu, että sä jäät tänne. Joten
mutta sä oot kuitenkin vanha, niin me tarvitaan 1 vuosi sulta, eikö niin? Come on. Eli sopimus. 1 vuosi. Come on. 1 vuoden sopimus ei ole... 1 vuoden sopimus ei ole ykkösvalintani, mutta suostun kyllä keskustelemaan siitä. Palkko-odotukseni on 5 miljoonaa. Siis tää on ihan ok. Jos 1 vuosi 5 miljoonaa, tää on hyvä. Jes, tää on hyvä. Mitä muuta sä haluat? Aha, okei. No se laittoi luurikorva. Se ei paljon halunnut neuvotella lisää. No ei se kyllä hyväksy, en mä usko mitenkään, että minun on yllättävä tarjouksesi. Mitä helvettiä, Kane? Etsin joukkuetta, joka kilpailee pudotuspelipaikasta. Tämä joukkue ei ole se, okei. Puotkaa Kane pois. Puotkaa Kane pois Chicagosta, fanit. Kaiken sen jälkeen, mitä Chicago Blackhawks on tehnyt Patrick Kaneille, se sanoo meille näin. Tällä joukkueella. Siis aivan katastrofi. Me ollaan muutenkin parempi kuin Patrick Kane. Jesus. Okei. Eli ensi kauden hyökkäjät. Fytsi oi. Nyt meni ihan jumiin toi kommentti. Tää joukkue ei pärjää pudotuspeleissä. Okei, katsotaan mihin Kane menee ja sitten kaikki menee hakemaan sen. Noniin. Eli me tarvitaan 12 hyökkääjää. Bedard, McQueen, Thomas, Nazar. Tosta. Noniin, hei. Okei, uudestaan. Bedard, Thomas, Donoto, Hayes, Maselli, Hertel, se on 6, Nazar, Radish, Kunin, McQueen, Lawrence. Me tarvitaan 1 hyökkääjä. Ja se nyt on se kakkoskentän äijä. Eli Hayes, Maselli, Nazar oli 3, 2 oli Donoto, Hertel ja sit joku siihen. Ja McQueen pelaa 1. McQueeninkin voi ehkä heittää 2. Mutta katsotaan. Simuloidaan sopimuskauden loppu. Huhujen mukaan Kane lähtee, koska GM oli pihi. Mitä siellä huudellaan chatissa? 5 miljoonaa Patrick Kaneista 37-vuotiaana ei todellakaan ole pihi. Mutta meillä on joka tapauksessa loistava tilanne meidän joukkueen kanssa. Ei tähän ympärille tarvitse kun rakentaa. Rahantuloa ei voi estää! Keini on ihan pelle. Kiitos, Paul. Just näin. Oi. Keini on ihan pelle. Mikä se oli? AHL-apuvalmentaja me tarvitaan. Ei AHL tarvitse mitään apuvalmentajaa. Kykyjetsijöitä ei ole uusittu. Tää kykyjetsevä hommaaminen on kyllä ihan... Jos mä vaan otan täältä ihan... Joo, mä tarjoan tälle aika sokkoa vaan joka paikasta. En mä tarvi NHL mitään scoutteja. Mä tarvin näihin junnuliigoihin, niin sit mä tiedän draftis vähän paremmin, missä mennään. Eikö niin? Eli täältä näin. 5 miljoonaa Kanesta aivan liikaa. Niin mä oon aika samaa mieltä, mutta 9 vuodeksi mä olisin voinut ottaa sen, koska jos se pelaa mun kakkosessa, se viime kaudella oli kuitenkin, muistakaa, Patrick Kane. Hetkinen, oliko jopa paras pistemies? Se teki yli 70 pistettä joka tapauksessa. Kane pelasi todella hyvä viime kauden. Ja pitää muistaa se, että se varmaan niinku vaikuttaa sen palkkapyyntiin aika paljon. Noniin, eiköhän siinä oli jotain scoutteja. Se varmaan pitäisi riittää. Ja nyt vapaat pelaajat. Ketä siellä on vapaissa pelaajissa? Mielenkiintoinen tilanne. 11 miljoonaa palkkakatossa. Okei, parhaat pelaajat. Brent Burns on 89 overall iässä 41. Mitä on tapahtunut Burnsille? Siis kaveri on noussut ihan jäätäviin overalleen. Okei, tää on mielenkiintoista, että jokainen franchise on erilainen. Brent Burns, oh my god, mutta me ei tarvita puolustajaa. Vähän sytyttää kyllä. Jos Hansulin on chatissa, niin se haluaisi heti, että Burnsit. Sukkarello. Tää olisi paras ufa. Olisiko ykkösen Sukkarello? Ykköskentän hyökkääjä Bedardin ja Thomasin vierelle. Ehkä Sukkarello ja Bedardinin aika pieni kaksikko niinku rehellisesti nyt ykköskenttään. Ei ole mikään lemppari. Tää ei ole muutenkaan nyt mikään paras tää free agent classi. Joo, kattokaa, että Patrick Kane teki kuitenkin 75 pistettä meillä viime kaudella, että se on kyllä pelannut ihan hyvin. Pate, niin ei mennyt voida joka franchisessa ottaa Patea. Se tekee aina sen 60 pistettä tai 30 maalia, se ei muutu mihinkään. Onko mennyt takas Winnipeg? Ei kun noin oli vanhoja tilastoja.
Ei mennyt Patelle. Me ollaan Patelle annettu niin monta franchisea paikkaa, että ei vaan pysty. Ei vaan pysty jätkät. Patrick Laine, ette te nyt oikeasti halua Lainetta. Ei, chatti ei. Tää Benson olisi ihan sairas, mutta se on RFA. Eli ei me niinku pystytä sainaa sille mitään, mutta olisi pelirakentaja. Loistava pelirakentaja, 21-vuotias Bedardin vierellä. Okei, tää Zuccarello olisi kyllä ehdottomasti paras. Ja se haluaa pelaa meillä. Kiinnostusorganisaation maksussa. Siis Patrick Laine pyytää vielä millin vähemmän kuin Zuccarello. Eli käytännössä samantasoisia pelaajia, mutta toinen pyytää paljon. Zuccarello on paljon parempi, mutta silti Laine pyytää melkein saman verran. Hei nyt chatti, tää Laine-homma on ihan sairas. Mä laitan teille kyselyn ja katsotaan vähän missä mennään. Onko siellä vaan niinku kaikki äänekkäämmät huutaa tota Lainet vai mikä juttu tää on? Laine vai Zuccarello? Okei. Eli Laine vai Suk. Katsotaan mitä te äänestätte tuolla chatissa. Ei saakeli. Okei, maalivahdit, katsotaan. Siinä on toinen. Stuart Skinner, 89 overall. Okei, Demko. Äijät, haetaanko me toi hyökkääjä jostain muualta? Ja sainataanko me Demko vai Skinner? Herra jestas. Mut miten Stuart Skinner on noussut 89? Ihan älytöntä. Se on pelannut hyviä kausia tässä franchisessa, mutta tiedätkö sä IRLn perusteella, niin mun on tosi vaikea luottaa. Mun on tosi vaikea luottaa Stuart Skinneriin. Demko olisi ehkä semmonen varmempi. Sillä on parempi potentiaali. Sillä on kuitenkin eliittipotentiaali. Ja Skinnerillä on vaan aloittavan veskan potentiaali, mutta se on noussut 89. Oh my god. Patrick Laine saa 60% äänistä. Mutta äijät, me tarvitaan ehkä maalivahti enemmän. Todella mielenkiintoinen tilanne. Eli mennään katsoa täältä näin. Ehdotetaan. Sellataan vaihdettavia pelaajia. Katsotaan täältä, että onko täällä parempia laitureita. Onko täällä jotain hyviä veskareita tai laitureita. Anaheimilla olisi Gibsoni, mutta se on taas tosi sama kuin se Dostalo on. Hei. Buffalo haluaa luopua Bensonin siitä RFA-oikeudesta. Eli mä voisin treidaa Bensoniin ja sitten tehdä sille sopparin. Toikin on itse asiassa todella mielenkiintoinen valinta, minkä mä voisin tehdä. Sitten mulla olisi periaatteessa koko loppu franchisein Benson Bedard Thomas 1. Ja mä laittaisin sen vaan kakkoseen sen McQueen. Sekin kyllä onnistuisi. Mulla on vielä ensi kausille, mulla on vielä mun kaikki draft pickitkin. Eli mä voin aika hyvin tehdä eri moveja tässä. Batcherson olisi vapaana. Oikea laita kakkoskenttä. Sopisi kyllä täydellisesti siihen rooliin, missä Patrick Kane oli. Jos mä laittaisin sen McKinnonin ykköseen. Ja sillä ei olisi niin paljon vaihtoarvoa kuin sillä Bensonilla. On mielenkiintoisia. Siis todella hyviä hyökkäjiä täällä. Joten mä sanoisin tällä hetkellä, että sainataan se veskari ja sitten mennään hakemaan hyökkäjiä. Trading kautta. Täällä ei ole ketään hyviä maalivahteja nyt saatavilla. Vaihtojen kautta. Alright, eli mä teen niin. Katsotaan tosta vielä Winnipeg. Joo, ei. Eli niin mä teen. Siellä oli Demko sekä Skinner. Ja jotta me ei nyt olla yhden hevosen varassa, niin en mä nyt voi Demko. Siis Demko, mitä ihmettä, tää peli on ihan sekaisin. Skinner haluu 10 miljoonaa 6 vuotta. Demko haluu 7,9 ja 1 vuoden. No move clauseilla. Kyllä mä luotan sun Demko. Ja mä annan sulle paljon. Kunhan sä tuut tänne. Kiinnostus tähän sopimukseen pitää olla maksimissa. Mitä jos mä annan sulle monta vuotta? Ei se haluu 1 vuoden soppari. Mikä tässä nyt on? Miksi toi kiinnostus tähän sopimukseen ei nouse? 10 miljoonaa 1 vuosi. Thatcher Demko. Onko tää ihan sekaisin? Kun sen kiinnostus tähän seuraan ei ole niin paljon. Siirroistava lauseke. Mut 1 vuosi. Äijät, tää on 1 vuosi. Mulla on se 11 miljoonaa palkkakatossa. Mielenkiintoista tilannetta. Ylihinta. Ei, älä! Chat! Ei! Älä nyt! Älä tee sitä. Täällä on Bobby. Vanha Bobby. Olisi vähän halvempi.
Mut mitä mä haluaisin kyllä Demkon, hei, come on. Se on sama hintainen kuin Skinner. No en mä nyt Skinneriin siirrä estävällä lausekkeella, mut sen... Okei, mut vaikka mä otan lausekkeen pois, Skinnerin Skinner tykkää tästä organisaatiosta enemmän, ja sen kiinnostus tähän sopimukseen on itse asiassa silti enemmän kuin Demkolla oli. Et ehkä Skinner on parempi. Ilman lauseket mä teen nyt Skinnerille, mä teen aika ison diilin. Tää on yli hintaa, mutta se on nyt 89 overall. Mä annan sen 9,6. Se ei välttis hyväksy tätä. Mut katsotaan mitä se tohon sanoo. Ja sitten täällä on pari plan B:tä kyllä. Ja muistakaa, Stolars! Luottoveska Torontosta IRL:ssä. Viime kaudella voitti 42 peliä, hävisi 15. Okei, siinä on meidän plan B. Stolars olisi kans todella hyvä. Mut katsotaan toi Skinneri nyt. Mua kiinnostaa isosti, jos se hyväksyisi ton tarjouksen. Morris, niin nää on näitä kykyjä etsiä, noi kyllä hämmentää. Joo, kykyjä etsiä. Noniin Skinner, come on. Stuart Skinner, luotetaanko me äijään, joka ei saa Edmontonissa mitään kiinni? Joo, no okei, Skinner ei tuu tänne, mutta se nyt ei niin paljon haittaa. Kyllä mä sanon, että täällä olisi Bobrovski kans, mutta se on 37. Mä luotan Anthony Stolarsiin. Melkein niin kuin joku Stolars. Se ei olisi huono ees, jos mulla olisi Stolars ja Dostal 1A, 1B. Vähän niin kuin semmonen duo. Ei sekään olisi kyllä missään nimessä huono. Mutta joo, Stolars 4 vuotta, 5 milliä. Mä voisin niinku aika hyvin kyllä maksaa ton tosta noin. Maksaa pois. Mennään sillä. Levi on RFA, mä en siihen. Ja Bobby meillä on ollut. Meillä oli Northern Franchisessa. Se ei saanut Stanley Cupia. Alright, eli katsotaan nyt sitten. Mennään päivällä eteenpäin, katsotaan saadaanko me Stolars. Se voisi olla aika hyvä. Sieltä Winnipeg haluu Brody ja Meriläisen, ei missään nimessä. Patrick Lainen joukkueeseen. Stolarsin Laine. Niin oliks mun rahaa siihen Laineeseenkin? Se voi kyllä olla. Häh! Se on mennyt jo. en mä halunnut mitään Laineita. Mä voisin kyllä ton Sukkarellonkin. Vitsi. Mä voisin kyllä jonkun täältä ottaa, koska jos mä saan tradea läpi, niin sit mä saan ainakin jonkun. Chatti antaa niin paljon painettakin mulle tällä hetkellä, että vaikea ajatella. Noniin. Hengitetään pari kertaa. Noniin, nyt mä keskityn tähän omaan juttuun. Täällä on Kerfoot, Jenner. Tosiaan mä tarvin sen hyökkäin kyllä. Sukkarello olisi kyllä todella hyvä, mutta mä katon sen Stolarsin nyt ensin. Joo, Stolars hyväksyy, loistava. Siinä on meidän ensi kauden veskari. Ehkä mä menen molemmilla Dostalille Stolarsin. Mä en ole vielä ihan päättänyt Ja mulla on 6,7 milliä palkkakatossa. Benson. Ja se, mitä toi 6 milliä voisi tehdä, olisi se, että mä hommaan ne Bensonin oikeudet, koska mä en tosiaan RFA:na pysty sille antaa. Mä voin näyttää, mitä tapahtuu RFA:na. Mun pitää antaa tämän vuoden 1. ja 3. varaus, ja Buffalon pitää matchaa siihen vielä. Eli se ei kyllä olisi edes paha, mutta mulla ei nyt tällä hetkellä ole enempää palkkakatos. Kun toi 6,7, niin se Benson ei varmaan tulisi. Mulla ei ole ihan varaa Sukkarelloon. Niin lähdetään katsomaan tradeen kautta, koska siellä oli todella mielenkiintoisia juttuja nimittäin. Eli siellä on vaihdettavia pelaajia. Bensonin oikeudet on 1 ja tehdään sille soppari, mutta se mikä mua kiinnosti kaikista eniten oli Batherson, koska se on ihan varmasti halvempi, mitä toi olisi toi Benson. Ja Bathersonilla on vielä alle 5 millin cap hitti kauden ja sen jälkeen se tarvii soppari, mutta työmyyrä. Me tarvitaan tämmöisiä työmyyriä pudotuspeleihin. Alright. Eli Batherson, ja katsotaan mitä me annettaisiin siitä. Niin, tarviiko nää veskaa, koska meillä on tällä hetkellä 2 maalivahtia. Ne ei halua kumpaakaan Dostalia tai Stolarsia, mutta mä voisin antaa Dostalin tähän näin. Mä voisin ottaa sen Sukkarellonkin, jos mä vaihan ton Dostalin vähän free agencystä. Mä kyllä tykkään siitä. Sitten mun ei tarvitsisi antaa mitään assetteja. Mä voin näyttää teille, mitä täällä tapahtuu tällä hetkellä. Mulla on nimittäin ensi vuodet kaikki varausvuorot vähän ekstraakin. Ei ole 4-5 välissä, mutta mulla on 2 kolmosta, 2 kakkosta ja 1 ykkönen. Se on todella hyvä. Ja mulla on sitten ensi kaudeksi myös koko setti. Ja mulla on todella hyvä
tilanne kuitenkin tällä hetkellä. Tai jengin suhteen, ja silleen ovet on aika auki lähtee tradea eri pelaajia. Mulla on kaikki mun draft pickit, mä voin lähteä rakentamaan draftikin kautta, jos ei nyt tässä vaiheessa enää, mutta kuitenkin se olisi mahdollista. Ja sitten myöhemmin hakee ehkä semmosia parempia täsmähankintoja on mun draft pickeillä. Se on ehkä se, mitä mä haen. Ja sitten ottaa ton sukkarellon tuolta vaihdettavista pelaajista. Tai vapaista pelaajista, sori. Eli täältä etsi kauppaa. Etsitään Dostalille. Kuka haluu Dostalin niiden joukkueeseen? Mä en edes paljon tarvi siitä takas. Mä haluun rehellisesti vaan tilaa palkkakattoon. Esimerkiksi Filli antaisi mulle ensi kauden 2. ja 4. Dostalista. Mun mielestä on aika hyvä diili mulle. Ensi kauden 2. ja 4. Dostalista. Se on loistava. Mä saan sen palkkakattoa nyt auki siihen, niin voitko katsoa, missä on laina ja paljonko palkka? Siinä menee liian kauan, ei tehdä sitten nyt. Eli noin. Ja nyt avautui palkkakatossa tilaa, ja sit mun ei tarvii käyttää mitään assetteja nyt ekstra pelaajana hankkimiseen, koska mä hommaan sen sukkarellon. Alright. Ja tää ei ole aika vanha. 38-vuotias, pyytää paljon. Rooli on ykköskentä hyökkääjä, pelin rakentaja. Voisi heittää lättyä Lapan Bedardille. Ehkä mua vähän huolettaa, että Bedard ja Sukkarella molemmat alle 180 senttisiä. Miten niillä lähtee siinä ykkösessä? Siinä on aika iso rooli esimerkiksi Thomasilla tai McQueenillä. Mutta mä voisin kuitenkin kokeilla sitä, koska tää on paras, joka on saatavilla. Ja Sukkarella on tosi kiinnostunut tästä seurasta. Se kiinnostus tämän seuraan on ihan maksimi. Tää 2 vuoden diili on liikaa, mutta jos mä saisin sen 1 vuotta, mä vähän nostan sen kiinnostusta. Saaks sen vähän ylemmäs tuolta? 1,9. Toi nyt ei oo paha. Mä otan mieluummin 1 vuoden 9 millin diilin, kun sen, että mä annan sen 2 vuotta ja millin vähemmän. Alright, mennään tällä. Mä luulen, että tää menee läpi. Sukkarella palaa asia. Katsotaan, mitä se sanoo. Nyt todella toivotaan, että se hyväksyy. Se osaa pelaa vielä molempia laitoja. Come on. Sukkarello hyväksyy. Se on paljon, 9 miljoonaa Sukkarellosta, mutta se on 1 kauden ja se ei haittaa meidän capittia myöhemmillä vuosilla. Joten mun mielestä toi on hyvä. Jes, ja nyt on joukkojen valmiina sitten ensi kauden. Simuloidaan seuraavan kauteen ja katsotaan, miltä meidän joukkojen näyttää sitten paperilla, kun kausi alkaa. Ja herra jestas, mikä soi, ja huoneessa on varmaan 35 astetta. GM Tammenpää muutenkin pikku flunssa. Oh my god. Rankkaa settiä. Sulla jää vielä 3 milliä. Joo, mutta ei sitä 3 milliä tarvitse käyttää. Enkä mä halua käyttää. Mikael Backlundin tarjoaa Pittsburgh. Kiinnostavaa. Joo, ei nyt tarvii antaa sieltä. Mä voisin itse asiassa vaihtaa noin mun vaihtavat pelaajat, niin sieltä ei tule noita bottitarjouksia, saadaan nopeammin toi simulaatio läpi. Eihän mä tällä hetkellä niin kuin, en mä halua luopua kenestäkään. Brody, vittu. Eihin kenestäkään noista halua luopua. Ei missään nimessä. Meriläinenkin on AHL-starteri. Siitä tarjotaan koko aika. GM Tammenpää krapulassa. Ei sentään. Ei sentään. Mitä mieltä Chicago-fanit on kesän muuveista? Mitään niinku kauhean ihmeellistä ei nyt tapahtunut. Me vaihdettiin Dostal Stolarsiin, Patrick Kane Sukkarelloon. Siinä oli käytännössä ainoat jutut, mitä nyt tapahtui. Ja katsotaan, miltä tää jengi näyttää paperilla. Sukkarello on pudonnut jo 2 overallia. Ai, se saattaa olla huono diili, mutta tässä on nyt se hyvä juttu. Mä tiesin, että tää saattaa tapahtua, koska se on 39. Onneksi me teet tästä 2 vuoden diiliä, koska se olisi ollut ihan katastrofi. Mutta Sukkarello, Bedard, Thomas on +5 kenttä vielä. Todella hyvä. Onko Raddiskin kokonaisuutta? 4 on ehdottomasti se Lorentz, Raddish. Ja Jesse Ylönen on NHL-rosterissa. Jännä. Joo, ei kyllä McQueen on ehdottomasti tossa noin. McQueen tänne. Ja McQueen pitää nyt saada ehdottomasti kärkirooli, että se kehittyy. Kyllä mä luulen, että sit kun mennään varsinkin 4. ja 5. kaudelle, 2 viimeiselle kaudelle, tää äijä tulee olemaan joukkueen sydän, eikö niin? McQueen. Eli mä haluan antaa sille hyvän roolin.
Herttelin rooli on pudonnut jo kolmoskentä hyökkääjä. Okei, eli sen jälkeen kun mä oon Herttelin saanut jengiin, niin asiat ei ole kyllä mennyt sen osalta kauhean hyvin. Kokeillaan saada sen potentiaali takas tonne top 2. Mä haluaisin kyllä peluttaa sitä tossa 2. Herttel osaa kyllä pelaa keskelläkin. Ehkä mä annan kuitenkin... Joo, ehdottomasti teen näin. Eli 4 on Lorenz Kunin rädis. Nää saa +2. Ne oli huonoja viime kaudella, mutta mun mielestä näyttää paperilla hyvältä 4. Mä haluan sen tohon. Ja sit Herttelin rooli on pudonnut 3, niin Hayes, Herttel ja Maselli. Kaikilla kolmoskentän rooli. Herttel, Maselli todella hyökkääviä pelaajia 3, mutta toivottavasti Hayes sit vähän tasapainottaa niitä kahta. Ja mun pitää Hayes sit kysyä, että pystyykö se pelaa 3 laitaa. Se olisi todella hyvä. Ja sitten Nazar on noussut 2. rooliin. Mä voin antaa sillä chanssin siinä. McQueenin ja Donaton kanssa. Tää on huono kenttä. Tää ei missään nimessä nyt ole mikään paras kenttä. Donatokaan ei ole kauhean hyökkäävä pelaaja kyllä tässä 2, mutta on se kuitenkin tehnyt 55 pistettä viime kaudella. Lähdetään kokeilemaan tällä rosterilla ja katsotaan mitä tapahtuu alkukaudesta. Mä nyt en ihan ehkä saa semmoista ultimaattista fiilistä tähän näin, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Laita Hayes keskelle. Niin, en mä tiedä onko sillä väliä. Herttel Hayes. Mun pitää molemmit kysyä, osaaks kumpikaan pelaa oikeat laitaa. Tai sit haluuks Maseli pelaa oikeat laitaa. Itse asiassa siinä on 3 mahdollisuutta. Mut siis tää pakisto on ihan älytön. Aivan älytön. Joo, ei. Ihan sairas. Kaikilla on top 4 rooli. Kukaan ei muuten top 2 roolissa, mutta kattokaa nyt. Korsinski, Anderson, hyökkäävä pakki, kiekollinen pakki. Levushunov, Dunn, kiekollinen pakki, hyökkäävä pakki. Tää on tämmönen moderni puolustus. Sitten Dumulin Brody, hyvää kokemusta tuolla kolmosparissa. Sitten Stolars Brossoit. Mä oon tyytyväinen tähän maalivahtikaksikkoon. Kyllä meillä on kauden alussa parempi jengi kuin viime kaudella, mutta mä en ole ihan varma tosta 2. kentästä. Se voi kyllä kustattaa homma. Ja nyt, onko nyt ajat aika? Connor Bedard. Annetaanko se sille riitä? Onko se valmis siihen kapteeniin? Kyllä mä luulen, että se on. Se on tämän organisaation superstara. Mä luotan siihen. Robert Thomas tulee ole pitkään tässä jengissä. Semmonen hyökkäyspään liideri molempiin suuntiin manna sille se. Ja Korsinski on kyllä viime kauden perusteella ansainnut varakapu. Mä ikinä unohdin sitä maali, kun Korsinski veti Filliin vastaan jatkoa. Eli miehen vaihtoaitio ja veti läpäristä kiekouuniin. Is it time? Yes. Vielä kokoonpanosiirrot. Mä heitän kaikki turhat pelaajat NHL:stä AHL, eikö niin? Eli Gravier. Noin. Ja Ylönen noin 100 AHL:ään. Meillä on tosiaan aina runkosarjassa loukkaantumiset pois päältä ja sitten playoffeissa ne laitetaan takas päälle. Runkosarjassa pois, koska kestää muuten joka loukkaantumisen jälkeen ihan liian kauan tehdä noita kenttiä. Mitä he? Aku räty! Jumalation, 80 overall. Siinä voisi olla meidän joukkueelle sitten jossain vaiheessa pelaaja. Heitetään pulju nyt tohon 2 kanssa. Näin. Okei, mä lähden tällä jengillä simuloimaan. Mitä chatti luulee? Monta peliä me voitetaan runkosarjassa? Ja päästäänkö me pudotuspeleihin? Kyllä täällä nyt pitäisi päästä. Me ollaan tosi samassa tilanteessa kuin viime kaudella mun mielestä, mutta kun noin meidän nuoret pelaajat nousee koko aika ja me tehdään ehkä kesken kauden jotain hankintoja, varsinkin tuohon 2. kenttään, niin me kyllä parannetaan. Mutta mä sanoisin tällä hetkellä, että joku 45. En mä nyt odota mitään tykkirunkosarjaa missään nimessä. Laitoinko mä muuten nyt pois? Mä en odota mitään tykkirunkosarjaa, mutta kuitenkin semmoista, että me ollaan vakuuttavasti pudotuspeleissä. Viime kaudella me jouduttiin taistelemaan liikaa sit pudotuspeleistä. Mä en halua nyt sitä samaa. Heti tuli chattiin kysymys, missä Patrick Kane. Patrick Kane sanoi mulle suoraan päin naamaa, että me ei olla pudotuspelijoukkue. Mä haluan pelaa pudotuspelijoukkueessa. Niin me näytettiin sille ovi. Patrick Kane oli tässä, me heitettiin se tonne. Noniin, simuloidaan runkosarjaa. Coachi haluu jutella. Aika isoja heittoja. 30, 52, 38, 50, 49. Okei, mutta average menee tossa aika niinku 4-5 about, mitä mä sanoin. Come on, coachi. Mitä mieltä sä oot tästä kokoonpanosta? Kun katsotaan kokoonpanon paperilla, on joitakin ongelmia selvitettävänä, mutta tämä joukko on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Kyllä.
Mutta mä haluun, että me päästään loppuotteluihin. Koutsi, tää on se vuosi nyt. Ja varsinkin, kun sä et tiedä, mitä mä oon kokkailemassa tuolla kesken kauden. Me saadaan tää jengi pudotuspeleihin ja me saadaan tää jengi finaaleihin. Come on, coachi, let's go. Coachi on tyytyväinen. Storttiini, aina voi luottaa. Come on. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Just näin. Eli simuloidaan runkosarja alkuun ja katsotaan. McQueenillekin iso tontti siinä kakkoskentässä. Näin. Harjoituskaudella 2, 4 ja 1. Okei, harjoituskaudella ei tullut kyllä pelistä niinku yhtään mitään. Mä muuten katon, mulla ei taida olla tällä hetkellä sitä automaattista maalivahin vaihtoa päällä. Otas täältä. Joo, automaattinen maalivahtin vaihto ei ole päältä, laitetaan sen runkosarjan päälle. Milloin tulee NHL-treenivideota? Mä en oo käynyt vielä. Alright. Ja ei tule mitään erillisiä treenivideoita tänä vuonna. Ne on vlogeja yhteydessä sitten aina. Vähän konchaa sieltä. Noniin. Lähdetään vetää runkosarjaa. Islanders ekana. Sitten on iso paha Florida. Aina paha franchise. Ja mennään aika kuukausi eteenpäin ja katsotaan miten lähtee. Nyt on aina jännittävä uudella joukkueella katsoa. Islanders ensimmäisenä ja 4-3 häviö. Florida. Mutta Florida voitettiin. Tää on mulle paljon tärkeämpi kuin joku Islanders häviö kuitenkin loppujen lopuksi. Winnipeg vastassa 7-4 voitto. Okei. 2 voitolla 1 tappiolla aloitettu kausi, mutta sieltä tuli pari jällää nyt peräkkäin. Mä haluan nyt heti alkukaudesta, että jengi laittaa semmoisen hyvän flown päälle ja me voitetaan tasaisesti pelejä, niin ei tarvii miettiä sitä pudotuspelipaikkaa sitten. Ja nyt meillä on jo 3-6 rekordi. Washington vastassa 3-8-1 kauden aloitus. Pukukopin kemia on huonontunut, kaikki on päin persettä. Korsinski johtaa joukkuetta pisteessä. Connor Bedard 8 maali. Ei. Mistä tää on kiinni? Nazar miinus. Se on se kakkoskenttä, mä sanoin teille. Donato -7, Nazar -6, Levushinovkin -8, Don -10. Roger McQueen ei oo valmis. Siis se ei oo valmis. 1 maali -8. Stolars ei. Kumpikaan veskari ei saa mitään kiinni. Okei. Mä luulen, että me vähän muutetaan nyt kenttiä. Ei muuta. Mä tiesin kyllä saman tien, että tää kakkonen ei lähde. Ehkä mä annoin turhaan sille chanssi. Alright. Ja sit mä jätin kyllä ton Heissin tonne laitaan kanssa. Maselli, Herttel, Nazar. Tehdään vaan hyökkäävä kakkonen ja suoraan puolustava kolmonen. Hayes, McQueen, Donato. Mä tiedän, että Donato suuttuu. Tää on väärä rooli nyt sille. Mutta ei voi Donato mitään. Sä oot -7 tällä kaudella ja 6 pistet 12 peliä. Tää ei riitä kakkoskentässä. Niin nyt sä meet sinne kolmoseen. Alright. Sitten mä puhun mun kolmoskentällä. Nyt tarvitaan roolit kuntoon. Alright. Eli ensinnäkin mä aloitan tosta McQueenista. Nyt pitää nuoren äijän siirtyä siihen laiturihommaan. Pelaaminen kaukalossa. Mitä on Noniin, hei, come on. Puhutaanpa pelipaikastasi. Me tarvitaan sut oikeeseen laitaan. Ei jumalauta. Haluatko sä veke tästä jengistä, McQueen? Hirveä hype ollut, mutta sä et saa mitään aikaa. Sä oot pisteen keskellä ja sä et suostu edes kokeilemaan sitä laiturihommaa. Mites Kevin Hayes? Mä kysyn ihan samaa nyt Hayesiltä. Sopivuus, pelipaikka. Noniin. Ja oikea laita hyökkääjä. Come on! Näin se tehdään! Let's go! Ymmärrän tämän merkittävän muutos. Annetaan tälle 2 kuukautta aikaa. Noniin, come on. Come on, Hayes, let's go. Oikeassa laidassa testailet nyt. Ja sitten viimeinen juttu. Ryan fucking Donato. Sä et oo ikinä ollut kakkoskentän pelaaja sun elämässä. Etkä sä tuu ikinä olemaan. Sopivuusjärjestelmää. Come on! Tiedän, että te suoriudu hyvin. Jos uskotte taipumuksesi yhteensovittaminen parantaa joukkojen dynamiikkaa, ole valmis siihen. Juuri näin. Kolmosketjuun. Come on! Hyvä Donato. Sairasta settiä. Hei, nyt mä tiedän, mistä se on kiinni. Mulla on muuten, mulla on ihan väärä valo tuolla. Ei mulla mitään Toronto sinistä valoa pitää olla, kun pitää olla toi Chicagon punainen. Nyt lähtee homma toimimaan. Donatokin saman tien suostui tuohon kolmoskentän rooliin. Ja Hayes suostui kokeilemaan midiä tossa. Loistavaa.
Alright. Mä itse asiassa kysyn vielä McQueenilta ja Hayesilta, koska niillä on 0 kemia. Niin tosta. Myös tosta niitten, että haluuks ne sitoutua tuon kolmoskentän pelitapaan, niin kuin Donato teki. Donato näytti esimerkkiä. No Hayes ei näytä. Okei, no mutta Hayes suostu pelaa oikeassa laidassa, niin mä hyväksyn tämän. Mutta jos McQueen, nuori McQueen ei suostu tähän, niin ovi on sit seuraava osoite. Alright. McQueen neloskenttä olisi mielestäni hyvä ratkaisu. Joo, mutta se pitää kehittyä kanssa. Pelityyli. Aha. Olen valmis parantamaan pelityyliä. No en mä nyt tätä halunnut. Ei saa, se on voimahyökkääjä. Ei, en mä itse asiassa halua, että sä vaihdat sun peli. Mä olisin vaan halunnut, että sä haluat pelaa 3, mutta... Ei Donato suostunut. Mitä ei suostunut? Häh? Eikö se nimenomaan suostunut? Vihreitä paukuttia. Joka tapauksessa ihan sama suostuko vaan ei, niin nyt mennään eteenpäin ja katsotaan suorittaako joukkue taas. Okei, toinen kuukausi eteenpäin. Kausi on kuitenkin vielä alussa. Muistakaa, että St. Louis Blues 2019 oli runkosarjan viimeinen tammikuun alussa vielä ja sieltä nousi. Mut nyt on kyllä häviöitä ihan liikaa. Monta peliä me ollaan hävitty edes putkeen. 40. Ei jumalauta! Ei... 5, 12 ja 2. Tää on huonoin joukkue ikinä. Nyt tehdään Isammu. En mä... Okei. Häviö asti. Jos me ei voiteta nyt seuraavaa 3 peliä, mä teen muutoksia. Alright? Nyt ollaan siinä tilanteessa. Colorado. No niin, 2. Se on siinä. Game over. Nyt. Kyllä te tiedätte, GM tammempaa osaa kyllä tarpeen tulla räjäyttää tämän pankia. Nyt on se aika. Me ollaan tyyli NHL viimeisiä. Meillä on, kattokaa nyt. Meillä on tehtyjen maalien keskiarvo NHL 30. Päästetyt maalit ihan ok. YVAV jossain puolesvälissä. Me ei tehdä maaleja! Me ei tehdä maaleja. Connor Bedard 14 kaappia. Missä on aputoimet? Kuka ei suorita? Robert Tomaskin 12 pistet ykköskentässä. Laine olisi... No olisiko Laine tehnyt niitä maaleja? Perkelee. Mikään ei toimi. Nyt maalintekijöitä. Mistä me saadaan maalintekijä? Zach Benson vieläkin täällä. Sillä ei muuten vieläkään sopimusta. Joo, Benson ei pelaa tällä hetkellä. Niillä on sopimusriita Buffalon kanssa. Mielenkiintoista. Okei, mutta se on pelirakentaja. Me tarvitaan maalitykkejä nyt. Eli Brent Burns. En mä halua mun pakistoa muuttaa. Ei pakistoa tarvii muuttaa. Nyt on kyllä Arvidsson. Olisi semmonen vanha hyvä maalintekijä. Tehnyt vaan 5 kaappia tällä kaudella. Ei riitä. Osais kyllä pelaa molempia laitoja. Benson Bedard trade. No se olisi Ville. Ei ehkä ihan lähe. Courage, Carter, Hart, Brown. Sabot, nyt se tapahtuu. Okei, Batterson. Ei ehkä parane meidän niinku suoraan maalintekoa, mutta parantaa kuitenkin. Rahantuloa ei voi estää! Juhani, kiitos paljon 2,50 €. Kuitenkin Batterson tällä kaudella, hei, yli piste per peli 7 kaappia. Tää on hyvä, tää lisää meidän hyökkäyksiä. Okei, Batterson jengiin nyt. Mä halusin tehdä tää aikaisemmin ja se tehdään nyt. Ketä ne haluaisi takaisin? Kattokaa mitä on tapahtunut vitsi sukkarilla vaihtoarvolle. Ei herra jestas. Okei, kuka lähtee? Ne ei halua ketään meidän pelaaja. Ryan Donato. Sä oot ollut ihan perseestä alusta asti. Joo, sä et edes halua pelaa sitä sun roolia kolmoskentässä. Joo, Donato voisi olla hyvä. Ryan Donato 4 vuotta jäljellä 4,4 milliä. Menee toi aika putkeen, mutta Batterson tietenkin paljon enemmän vaihtoarvoa. Totta kai se on paljon enemmän vaihtoarvoa. Mutta nyt, koska ne haluu mun äijät. Onks mä valmis Battersonista antaa mun tän vuoden ykkösen? Mä en kyllä halua vaihtaa mun tän vuoden ykköstä, koska me paskutaan niin paljon housuun tällä hetkellä, että toi voi olla top 5 pikki. Eli mä annan mun ensi vuoden ykkösen. En tän vuoden ykköstä, mutta ensi vuoden ykköstä, koska ensi vuonna me ei paskota housuun. Donato ja ykkönen Battersoni. Mun mielestä toi on hyvä trade. 281 kuitenkin rupeaa olemaan niin myöhään jo tässä franchisessa, että mä pystyn antaa kyllä ton Battersonin ja Donaton. Katsotaan toi trade-arvo. Mä annan kyllä vähän enemmän tässä. Okei, no mä kokeilen eka 2 kakkosta, joo. Mulla on näitä kakkosia tosi paljon. Toi on itse asiassa hyvä kooli. Mä kokeilen, mulla on 3 kakkosta tälle vuodelle, niin mä vaihan näistä 2. Nää ei oo mikään edes mun omia. Niin 2 kakkosta Donato Battersonista.
Vaihto hylätty. Kyllä mä et luule, että mun pitää antaa se ykkönen. Mä oon valmis antaa se ensi vuoden ykkösen. Kyllä Batterson on sen verran hyvä pelaaja. 25 pistet 22 peliin. Hyvä plus miinus, että se herättää tää jengi henkiä, mut ei mene läpi. Herra jestas. Donoto ja ykkönen ei mene Battersonista läpi. Okei. No nyt meni sitten mielenkiintoiseksi. Mites tää Nazar on pelannut tässä kakkosessa? Ei sekään saa kyllä mitään aikaa. Mitäs mä laitan Nazarin tähän? Katsotaan auttaako tää yhtään. Hylätty. Mä luulen, että tää on kyllä todella pienestä kiinni. Jos mä annan 1 ja 7. No okei, no se oli, mä tiesin, että toi oli kyllä pakko olla niin pienestä kiinni. Paniikkinappula pohjassa. Totta kai, joukko ei voita. Mä tykkään tästä treidistä. Eli 281. Ja mulla pysyy tää tämän vuoden ykkönen. Muistakaa se, pysyy tämän vuoden ykkönen. Eli jos tää pausi menee vituiksi, niin se plan B on sitten draftin kautta tehdä jotain pelimuoveja. Alright. Ja Batterson nyt ehdottomasti, mä puhuin siitä kakkoskentästä, että meidän pitää parantaa sitä kakkoskenttää, ja nythän tää trade teki just sen tarvittavan. Eli chatti puhuu jostain virheitä. Maaleja tarvittaisiin. No joo, mutta Batterson, on työmyyrä. Tarvitaan kyllä niitä maaleja. Se ei ole maalintekijä. Meillä ei kyllä oikeasti ole. Onko meillä vaan niinku roolit päin helvettiin? Pitääkö... Herttel on tehnyt 7 maalia tällä kaudella. Se on entinen hyvä maalintekijä. Mä annan Herttelle roolin tosta kakkosesta. Tää McQueen kyllä pilaa hommia ihan... Siis... Joo, okei. Ei jumalauta. 1! Mua ei kiinnosta kuinka junnu, kuinka prospekti sä oot. Sulla on 1 piste 23 peliin. Sä oot pelannut 2. ja 3. kenttää. Ei jumalauta. Siis mä en kattele tota sekuntiikaan. Kuka haluu Roger McQueen? Hoho, ihan siis täys katastrofi. Mitä? Mut Bensonille pitää tää diili. Mitä täällä tapahtuu? Okei, Buffalo. Siis Buffalolla on ihan jäätävä ongelma ton Bensonin kanssa. Ne ei oo saanut sille sopparia. Herra jestas. Mut Buffalo, mä tarviin mä tarviin palkkakatto, että mä saan sainattua sen. Ottakaa please tää paska täältä pois. Saatte sukkarellon kylkeen ihan ilmaiseksi. Buffalo ylettää palkkakato. Älkää jaksako, ettekä yletä. Paljon niillä on palkkakatossa. Joo, ei niillä ole mitään palkkakatossa. Okei, no mut mä hyväksyn tän. Alright, mä hyväksyn tän. Okei, tää oli hyvä. Ja siis niillä oli ihan täys kriisi ton Bensonin kanssa. Ja mulla oli kriisi ton saakelin Paskala ja McQueenin kanssa. Aivan loistava trade. Noniin. Eli McQueen. Oli fiilistä, mut se lähti sinne. Ja nyt pitää tehdä sit soppari tolle perkeleen Bensonille. Se on RFA. Miten mä saan palkkakattoa nyt kliarattua? Tää on siitä kiinni. Alright? Eli nyt vaan sukkarello. Nyt sukkarello Sukkarello vaan johonkin. Alright, kuka haluu sukkarellon? Ja sit Benson siellä tilalla. Ai, nyt kokataan. Nyt on hullu kokkaus. Tiedät 3, 4. Joku paskajengi. Kuka ei voita? No Penssissähän on ihan liikaa. Joo, Penssissä on liikaa vanhuksia. Mä tarvisin kyllä melkein sen 3. kentän pelaajan tohon. Onks kellään 3 äijää? Koska nyt muuta se McQueen lähti. Siitä 3. Tää oli kyllä todella iso tupla-V. Siis ihan jäätävä tupla-V. Me tarvitaan 3. kentän. Me tarvitaan 3. kentän oikea laita sukkarellosta. Mä luulen, että se tapahtuu. Mä luulen, että mä pystyn sen tehdä kyllä. Koska sukkarello oli kuitenkin sen verran. Vaihtoarvoa. Eli nyt vaan joku 3. äijä täältä. Come on. Nyt on ihan formi päällä. Oikeesti. Burns. Ei, joku 3. äijä. Gregor ei. Arvidsson. Missä kentässä saat Arvidsson pelaa? Hetkinen. Kakkoskenttä. Ei ihan. Silloin oli aika paljon diiliä. Ja pitää olla semmonen niinku sopiva hyvä diili. Joo, ei BRI tarvii. Meillä on pakisto hyvä. Ei oo pakistot kiinni. Tai hyökkäyksestä kiinni. Se räty kehittyy kanssa. Chatti, annetaanko rätylle chanssi? Mä voin kyllä tehdä sen. Mä voin kyllä antaa rätylle chanssi. Se on totta. Meillä on se 80 räty siellä farmissa.
Toisko lisää nuoruutta tuohon? Tommoista semmoista maalintakovoimaa tuohon hyökkäykseen. Akuräty. Mä voisin antaa chance. Annetaan Rätylle chance. Siinä olisi fiilistä. Siinä olisi fiilistä. Ja sit me vaan eli nyt vaan Sukkarellolle. Eikö niin? Sukkarellolle mono. Se on se ihan jäätävä lappu. Ei mun tarvii saada mitään takas siitä. Se menee kuitenkin overall alaspäin per kuukausi käytännössä. Eli Pittsburgh Penguins ei pärjää yhtään mihinkään 3-4 Sukkarelloa. Yes. Ja nyt on palkkakatossa tilaa sainata Zach Benson. Come on boys. Nyt on hyvää settiä. Tuliko se Räty nyt sieltä AHL:stä? No eikä se tullut, mä katon kohta. Nyt sain Benson eka, se on nyt se pääjuttu. Eli sopimukset. Vitsi, varmaan ne antoi Bensonin McQueenista. Mä kyllä niinku sytyn tälle. Jengi silti pitää Bensonin vaihtoarvoa suht isona. Ei sori kun Bensonin kun ton McQueenin. Pääkokoonpano organisaatiossa just näin, Zach Benson. Aika on tullut. Mä tiedän, että Buffalon kanssa sulla oli... Ei se edes pyydä mitään! Ai että! Hyväksyy saman tien. 7 miljoonaa 1 vuotta. Se oli ihan... Oi. Okei, nyt se pelaa varmaan tykkikauden ja haluaa sitten jatkoa jonkun hyvän, mutta tällä hetkellä todella hyvä. Todella hyvä diili, me saadaan se vaan pelaamaan. 1 vuoden diili on L. No joo, mutta niin mä olisin voinut tossa vähän solmiikin, mutta se halusi se 1 vuoden diili, mä haluan sen nyt vaan pelaamaan. Se hyväksytään saman tien. Mä luulen, että Bensonillekin riitti tää pelleily tästä näin. Eli tällä hetkellä, onko se Räty täällä NHL-kokoonpanossa? Katsotaan se vielä. On se siellä, on se nostettu, nättiä. Toi tonne AHL. Joo, totta, mun olisi pitänyt yrittää pidempään. Mä katsoin vaan todella jotenkin innoissani, että okei, ei se pyydä kuin 7 painoa vaan startti. Toi on totta, mun olisi pitänyt katsoa. Mutta hyvässä tilanteessa olla. Ja Benson, Bedard, Thomas +5. Toivotaan, että Benson ja Batterson tuo lisää hyökkäysvoimaa nyt tähän hyökkäykseen. All right. Sitä me toivotaan. Mä nostan Herttelin 2, koska se on enemmän maalintekijä kuin Maselli. Ja me nimenomaan tarvitaan maalintekijöitä nyt kärkikenttiin. Me ollaan liigan 3. huonoin jengi maalinteossa. Ja Akuräty ottaa spotin 3. kentästä, työmyyrä. Se roolikin on 3. kenttä. Että jos se pelaa tässä hyvin, se voi pärjää. AHL:ssä tällä kaudella 12 peliä, 15 pistettä. Se on aika hyvä tuohon 3. Heissi ja Masellin kanssa. Noniin. Hyvissä olla. Sitten mulla on 2. Lorentse tonne 4, noin. Ja sitten mä vajan puolustustakin ihan vähän. Levushonov ei oo vaan pärjännyt. Se on sääli, mut ei oo. Eikä se oikein kehittynytkään. Mä annan Levushonille chanssin Korsiskin kanssa 1. Mä kokeilen vähän nyt vaan muuttaa ja katsotaan mitä tapahtuu. Brodyhan mulla oli viime vuonna loppukaudesta tossa kakkosparissa ja se toimi tosi hyvin. Mutta mä en halua tehdä sitä vielä kuitenkaan. Ja nyt. Kuukaudella eteenpäin. Jack Benson ja Batterson. Isoja muutoksia joukkueeseen. Sukkarello ja McQueen on pois. Onhan, jos se noin sanoo, niin ihan jäätäviä parannuksia. Ja heti San Joseesta voitto. Nashville. Come on, nyt se kaus lähtee. Noniin. Pitää uskoa GM-taammenpäähän. Kato, täältä tullaan. Ja vaikka tuli häviö Capsille, niin silti vaan rankkareille. Ja Pittsburgh. 7-1 Pittsburghille. Oliko Sukkarello comeback-peli. Ja nyt on 3 häviöä peräkkäin taas. Nyt pitää tää homma nyt parantaa. Okei, muutama häviö tullut, mutta kyllä me nyt ollaan paljon enemmän silti voitettu kuin hävitty. Ja melkein, no ei nyt ihan olla saatu vielä voitoshäviöitä kiinni, mutta kuitenkin aika lailla. Mä en katso sarjataulukkoa vielä, koska me tullaan olemaan tosi hännillä. Mä haluan simuloida vähän enemmän vielä pelejä ja katsoa vähän mikä tilanne. Nashvillelle häviö Äijät, näittekö te Coloradon rekordin? Mitä mä just näin? Aha, okei, Heis tykkää pelaa oikeat kanssa. Toi on itse asiassa todella hyvä meille. Mutta kattokaa Colorado Avalanchein rekordia. 32-4-2. Anteeksi. Me ollaan muuten taas hävitty 3 peliä peräkkäin. Pitääkö meidän nyt tehdä jotain muutoksia taaskaan? Aivan käsittämätön rekordi Coloradolla. En mä ikänä nähnyt franchisessa kellaan noin hyvää rekordia. Stolars out. Saaks Stolars mitä? Onko taas Stolarsista kiinni?
Buffalo, häviö. Kyllä paljon tulee näitä älliä nyt. Voitto, häviö. Meillä ei tule semmoista tasasta voittoputkea nyt. Voitto. Mä en kuitenkaan halua katkaista simulaatiot, koska silleen niin kuin semisti tulee kuitenkin voittoja. Okei, nyt otetaan... Joo, nyt tuli 3 häviöä putkeen. Okei, nyt tehdään muutoksia. Ikävä tunnelma. Okei, mennään ekaa kertaa katsoa joukkuetilastot. Me ollaan meidän divisionen hännillä. Mutta Nashville vikalla wildcard-paikalla vaan 6 pistettä edellä. Eli meillä ei ole mitään hätää. Meillä oli viime kaudella paljon huonompi tilanne. Mutta mitä täällä tapahtuu täällä Colorado Avalancheissa? Nää ei hävi ikinä. 75 pistettä 47 peliä. Torontokin kakkosena. Okei, ja mä heitin sen sukkarellon tänne Pittsburghiin. Nehän on oikeasti hyvä jengi. No niin, farssi. Mä luulen, että Pens olisi ehdottomasti paskasäkki. Mitäs tää perällä? Me ollaan liigan niinku aika häntää. Mut kaikki on vielä auki. Alright. Bedard piste per peli. Batterson aivan loistava haku. Plus 21. Mut sen piste per peli on kyllä huonontunut tänne tultuu. Juu. Kattokaa mitä pisteet se teki Ottavassa ja kattokaa mitä pisteet se tekee täällä. Thomas ei toimi tossa ykkösessä. 4 maalia 45 peliin. Miten tää voi olla mahdollista? Ei toi pitäisi ikinä olla mahdollista. Dan -6, Donoto. Korsinski -6. Ei nyt oikein kellään. Herttelil plus 10. Tuntuu, että kaikki vähän niinku alisuorittaa. Benson 17 pistet 22 peliin. Vois sekin kyllä vähän parempi olla. Miten maalivahdit? No Stolars ihan ok. Vois olla parempi. Okei. Muutetaan vähän kenttiä taas. Me saatiin kuitenkin me saatiin kuitenkin aika hyvin häviövoittokolumia kiinni tossa noitten muutosten jälkeen. Miten tää Räty on parjennut? Ei ehkä tarpeeksi hyvin. Pidetään silmällä ei se ole noussut. Ei voi estää! Valmentaja taisi antaa McQueenille tabaskoa. Kyllä. Kiitos Paavo 250. Joo, McQueen voi ottaa tabaskosta siellä Buffalossa. Mulla tekis mieli nyt erottaa tää Thomas, Bedardi, Bensoni. Mut kaikki näistä on ykköskentän äijiä roolissa ja ne on plus 5 kemia. Ja työmyydä maalitykki ja pelinrakentaja. Niin mä en oikein nyt ymmärrä, miksi toi kenttä ei pärjää sit toisaalta. Tää kakkoskenttä ei ihan hirveästi ollut tehnyt tehoja. Thomas kakkosen sentteriksi. Mä en halua suututtaa sitä, kun sillä on ykkösen rooli. Mä voisin Masellin ja Herttelin vaihtaa päittäin. Ne on tehnyt saman verran pisteet, mutta Herttel tehnyt vaan enemmän maaleja. Mut voitais kokeilla Radisin rooli on kolmoskenttä itse asiassa. Räty on ne. Okei. Radisin rooli on just 3. Mä annan sille chanssin tossa ja Räty saa plus 3 nelosessa. Kokeillaan. Antaa Taylor Radisille chanssi. Jos se kerran haluu pelaa tossa. Pakistoki. Mä en tiedä mitä mun pitäisi ton Pakistonkaan tehdä. Vaikka näin. En mä tiedä. Mä yritän vaan keksiä jonkun puolustuksen, millä me voitetaan. Brossoit maalissa. Ja nyt ennen kuin me jatketaan, mä haluan nähdä, ketä pelaa Colorado Avalancheissa, koska siis mä en ole ikinä nähnyt tämmöstä runkosarjaa ikinä tässä pelissä. Lehkonen. Ei petturi! Ai jumala. Sama kuin Bia Bros, kaveri mennyt Colorado. No niin justi, 27 kaappia, 47 peliä. Patrick Kane Revenge Season, se kuuli mitä me puhuttiin siitä. Joo. Ei kun Coloradollahan me pudottiin viime kaudella, niin olikin. Colorado voitti President's Trophy ja me pudottiin niille 7. Enhän mä edes muistanut sitä. Ja meidän joukkueen kapteeni menee joukkueeseen, joka voitti meidät. Tää on ihan... Patrick Kane, ei herranjestas mikä pellee. Joo, Chicagos kaikki heittää Patrick Kanein pelipaidat jäälle, kun se tulee kaupunkiin. Päästäänkö me oikeasti pudotuspeleihin? Meidän pitäisi ruveta voittaa näitä matseja nimittäin. Detroit, voitto. Jonkunlaisen voittoputken nyt tarvii. Vegasit 8-2 voitto, Seattle 6-5 häviö. Kun me tarvitaan se voittoputki. Trade deadlinekin on tulossa. Pitääkö meidän tänkkää tää kausi? Colorado.
Come on! Mut me pystytään voittaa Colorado. Siis tää jengi herättää mulle toivoa. Mennään muuten nyt, tossa on Toronto vastassa. En oo Bedardilta ottamassa kapteeni pois. Kyllä mä näen teidän kommentit. Kyllä mä luotan nyt sen Bedardiin. Come on, nyt on 3 ottelun voittoputki. Nyt lähtee kausikääntö. Nyt se tapahtuu. Loistavaa. Sitten on Toronto Maple Leafs vastassa. Pelannut todella hyvän kauden tällä hetkellä. Eli lähdetään simuloimaan. Eka peli, mikä me mennään kattoo ihan lehtereiltä. Ensimmäinen erä, 1-1. Robert Thomas, rupeaa se häkki heilu ja Corey Perry mennyt Torontoon. Hyi vitsi. Ihan kauheat. Ja toinen erä, Batterson ja Anderson. Loistava. 3. erä. Ja Auston Matthews tasoittaa ottelun. Kyllä me mennään katsotaan jatkoaika. Ehdottomasti otetaan tosta valmentajan rooli. Katsotaan, miltä jengi näyttää 3-3. Ja sitten mennään. No niin, Maltti nyt tässä chatissa. Mitä siellä tapahtuu? Ai, jengi on ihan... Jengi käy kuumana. No niin, come on. Riley. Marner. Matthews. Tiukka puolustus nyt. Thomas. Bedard. Nostaa alueelle. Connor Bedard. Thomas. Lähtee hakemaan. Kuka toi Smithi on tuolla kaapissa? Vaihdetaan muuten toi kuvakulma, mistä me katsotaan. Autenttinen lähetys. Yes, sir. Katon McQueenin tehot. Joo, mä voin katsoa. Mielenkiintoista nähdä, onko se Buffalossa edes päässyt NHL rosteriin. Sekin voi olla. Thomas on aktiivinen. Mä tykkään tästä, että Thomas hakee vetoja. Se on selkeästi kuullut vähän, mitä mä oon sanonut siitä. Anderson. Laittaa Bensonille. Mitä sä... Benson vedetään aivan levyyksi. Oliko se jo loukkaantumisia päällä runkosarjassa? Donoto. Benson. Hyvä haku. Se oli vaan 5 erä. Benson! Kapo! Ei kun Donoto. No kyllä me voidaan silti juhlia sitten. Come on boys, tärkeä voitto. Ja voittoputki jatkuu. Ja ihan NHL kärkijoukkueesta Torontosta. Me ollaan tässä 4 ottelun voittoputkessa voitettu sekä Colorado ja Toronto. 2 NHL ykkösjengiä. Hei, nyt Kangasniemikin rauhoittuu. Mitä helvettiä täällä tapahtuu oikeesti? Mikä tapaa? Siis hei nyt. Okei, no niin, jos tää jatkuu, mä annan jengille banaania, mutta en mä nyt tällä hetkellä. Mä annan teille yhden chanssin, että kaikki rauhoittuu. Kukaan ei haukku ketään, alright? Yes, no niin, jatketaan simuloimista. Tunti on mennyt. Joo, idea oli, mulla itse asiassa on hyvä fiilis tällä hetkellä. Idea oli mennä tää kausi loppuun tässä livessä. Noniin, kama. Montrealiin vasta. Ei Montrealiin, ei laske. Noniin, joo. Totta kai Montrealiin katkestaan voittoputki, mutta Buffalo voitettiin 3-0. Detroit voitetaan. Toronto uudestaan. Pystytäänkö voittaa? No pystytään! Noniin! Come on! Viimeiset pelit ennen trade deadlinea ja just sillä täydellisellä hetkellä tää jengi heräs. Kattokaa nyt. Eli tästä lähti meidän voittoputki, tästä. 1 voitto, 2 voitto, 3, 4 voittoa, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meillä on viimeiseen 11 peliin 10 voittoa. Ihan siis käsittämätöntä. Ja alright, ollaanko me jo pudotuspeli paikalla oikeasti? Ja kyllä ollaan, me ollaan otettu se villikortti. Meillä tulee se Colorado vastaan ekalla kierroksella. Oikeasti revanssi siitä ensi kaudesta, jos me nyt pysytään tässä sijalla. Ja Colorado, mä tiedän, että ne ei halua nähdä meitä. Ei ne halua. Viime kaudella meni 7 ja nyt me kyllä voitettaisiin. Alright. Eli Bedard yli piste per peli 37 maalia. Aivan loistavaa. Come on Bedard. Batterson 49 pistettä. Todella hyvä haku meiltä. Sillä on enemmän pisteet kuin Thomasilla. Ja Donoto joukkojen 4. paras pistemies. En kyllä odottaisi. Jack Benson 35 pistettä ja se on voittava pelaaja. Plus 21. Ketkä joukkoissa on miinuksella? Maselli ei kyllä ole suorittanut. Muutenkin 4. kenttä edelleen on heikko. Ja Maselli. -11 Matias Maselli. Toi ei lähe.
Stolars pelaa ihan ok, mutta me ei olla saatu edes mitään niinku huikeet tehoa täällä näin. All right. Ja sitten. Rahantuloa Niin, ei mä voi voin näyttää noita muita estää. tehoja. Joo, Kato McQueen tehot. Kiitos Ice Coffee 2 €. Joo, mä katson sen McQueenin, ehdottomasti. Katsotaan, mitä McQueen on pelannut siellä Buffalossa. Eli siellä oli meidän jengissä 22 vai 3 peliin 21 maali, eikö niin? Katsotaan Buffalossa. Onko se NHL-rosterissa? Se nyt on se ensimmäinen mielenkiintoinen asia. Ei näy. Ne on laittanut McQueenin vilttiin. Jumaleis. Härski Buffalo. All right. Katsotaan nopeasti. Koko NHL me voidaan katsoa kyllä runkosarjan lopussa, mutta tällä hetkellä Barkoville 100 pistettä. Joo, nyt on taas Barkov. Mitch Marner. Vähän epärealistinen peli. Kello on eniten kaappeuksia, kello on jo 50. McKinnon oli 49. Terve. Ihan käsittämätöntä. No niin. Alright, mä menen tuolle trade deadlineille. Mä mietin kolmoskenttään, että pitääkö mun muuttaa niin kuin Maselli ja sitten toi mun neloskenttä ylipäätään. Koska neloskenttä ei ole hyvä, ne ei pelaa tarvittavalla tasolla ja sen lisäksi niin toi Maselli ei ole hyvä tossa kolmosessa. Kaikki muut on nyt suorittanut tässä viime aikoina. Ehkä vähän riski muuttanut mitään, koska meillä on 10 ottelun voittoputki. Tai viimeisen 11 peliin 10 voittoa. Mutta mä sanoin, että me vieläkin voitais parantaa meidän... No Raddish on kyllä noussut perhana sinne. Raddish on noussut 82 nyt, kun se on pelannut kolmosessa. Vitsi, kun mä pystyisin erotella sen homman. Okei, no mä katon Maselli. Okei. Mä laitan Masellin ja mun nelosen pelaajat tonne mun vaihdettaviin pelaajiin ja mä katon, jos tulee tarjouksia. Mä en tällä hetkellä ole päättänyt vielä, haluanko mä tehdä mitään, mutta jos sinne tulee tarjouksia, niin sit mä voisin hakea sinne todennäköisesti jotain parempaakin. Mä heitän rätynkin tonne. Ja sitten 4. mahdollinen. Rahantuloa ei voi estää. Tää on hyvää kontenttia. Kiitos paljon, Tempe. Kiitos 2 € myös. Siihen Lorenz. Noniin, jes. Loistavaa. Maselli ja neloskenttä. Mä vähän chatti. Maselli in or out. Alright? Maselli in or out. Se on tehnyt ihan hyviä pisteitä, mutta se on selkeästi jengin eniten miinuspelaaja. Alright? Eli säilytä nykyiset vaihtavat pelaajat. Avaa viimeinen vaihtopäivä. On se Maselli tehnyt pongoja. Kysytään chatilta. Mitä mieltä on chatti? Lähdetäänkö me kokeilemaan Masellin tilalle joku toinen pelaaja sinne kolmosen? Maselli in vai out? In ja out. Kirjoitinko mä sen nyt edes oikein? Onko se 2 C:llä? Maselli. No, jotenkin noin se. Sori, jos meni väärin. Alright, täällä on Haiman saatavilla, katsotaan. Se on suojattu, ei me pystytä katsoa sitä. Sitten täällä on, no täällä on vieläkin se Arvidsson. Sam Bennett, jumaleisen. Bennettillä on varmaan 3. kentän rooli. Ja Bennettillä on playoff-menestystä se uralta. Äijät. Sam Bennett, Matias Maselli. Who says no? Oisko mitään? Silläkin on vaan vuosi jäljellä diiliä. Eli mulla olisi hyvin aikaa saada se tohon noin. Mä melkein sanoisin, äijät. Maselli Bennett 1-1. Eikö niin? 66% sanoi, että out. Maselli Bennett 1-1. Tää vois olla kyllä kova juttu. Kyllä mä nyt sanon, me otetaan playoff-pelaaja Bennett. Me tarvitaan vähän semmoista vittumaisuutta tuohon meidän joukkueeseen tuonne pudotuspeleihin. Ja tää on just se, mitä me tarvitaan. Vaihto hylätty, okei. No vaihtoarvo, no on se aika tasan kyllä. Otetaan neloskenttä. Mikä vittu sori, anteeksi. Neloskierroksen varaus tähän näin.
Ehkä me aloitetaan vitoset kuitenkin. Mä luulen, että tää on aika pienestä kiinni, että trade menee läpi. Ja vaihto hyväksyt. Juuri näin. Sam Bennett on joukkueessa. Let's go. Ja tää oli se haku, mitä me tarvittiin. Ja nyt kun Bennett on jengissä, pitääkö meidän muuttaa sitä neloskenttää? Otetaan täältä kaikki saatavilla olevat pelaat. Jos täällä on joku semmonen kiinnostava nelosen äijä, niin sitten mä lähden vielä parantelemaan mun neloskenttää kiinni. Gallagher, mikä rooli? Sillä on jäätävä diili. 6 millin diili, ei mulla ole siihen varaa. Gaudette, osaako pelaa nelosta? Käydäs kattoo. Hankin Laine, en oo hankkimassa Lainetta. Gaudette, reservihyökkäjä. No tässä oli se muus nelosen sentteri. Ja tällä kaudella tehnyt neloskentän rooliin pystyisi pelaamaan 31 pistettä. Joo, paljon miinusta, mutta se voisi olla hyvä parannus mulle tonne noin. Eli neloseen. Haluuks ne jotain näitä mun nelosen ukkoja? Sehän olisi tietenkin paras, jos mä pystyisin suoraan niin kuin 1-1 vaihtaa. Räty ykköseen, no se olisi aika villi. Eli Raddish. Missä mun nelosen pelaajat on? Onko se täällä ihan? Niin, ne on ihan täällä nollessa. Alright, no mä annan vaikka... Jos me vaan yritetään herätellä Kaudetella nelosta. Eli Kunin Kaudette ja sitten... Ansei Kopitar oli vapaana. Ei me tarvita. Tai liian niinku hyvä. Toisaalta jos me... Okei, sori nyt. Se Raddish on kyllä pelannut hyvin siinä kolmossa. Me voitais Raddishin tilalle hoitaa joku kolmosenkin. Mä kokeilen tämän Kaudeten nyt eka. Okei, 3 ja Kunin Kaudetesta. Hylätty. En mä kakkostanut Kaudetesta. En mä nelosen pelaajasta niin paljon. Siis mistä te sanoitte, että Kopitar... Niin tossa olisi Kopitari. Mä voisin tehdä Bennett, Hayes, Kopitar kolmoskentän. Se olisi ihan älytön. Se olisi ihan älytön. Joo. Ai saakeli. Mulla on palkkakatos 3 milliä tilaa. Kopitarilla on kyllä ihan jäätävä 8 millin lappu, mutta vuosi vaan jäljellä diiliä. Kiinnostava tilanne. Te saatte Raddishin, koska se haluaa sen kolmoskentän rooli. Tää menisi läpi tää vaihto. Raddish Kopitari. Oikeesti. Vaihto hylätty. Sitten... Mä luulen, että tää saa aika pienellä kyllä. Noin, okei. Noniin, Raddish ja nelonen, Ansei Kopitari. Ja nyt tää jengi on valmis. Mä luotan tohon neloseen nyt, mikä mulla on. Ja koska mun muut kentät on niin hyviä. Mä en... Ei mun neloskentä tarvitse jotain tiettyjä hajavaihtoja. Joo, mä tarviin. Äijät, mä tän chatin suhteen, tietenkin kun mä yritän tässä itekin viihdyttää, niin vaikka aina heittää jengiä bännille ja seurannut chattibiiffejä. Mutta ensi NRissä mä tuun hommaan modeja tänne chattiin. Niin sitten jengi. Ne voi katsoa. Mullahan on semmonen automaattinen mode, että ne flagää tiettyjä sanoja, mut. Joo. Välillä siellä nyt on beefiä ja se nyt välillä kuuluu asiaakin, mutta kunhan ei mennä henkilökohtaisuuksiin. Eli kolmoskenttä. Kolmoskenttä on Kopitar, Hayes ja Bennett. Siis ihan jäätävä kokemus kolmoskenttä. Jos tää jengi ei voita, niin mä räjähdän. Kattokaa nyt tätä. Kattokaa mun kolmosta kärkikenttää. Tässä ei ole mitään ongelmia paperilla. Meillä on työmyyriä, meillä on maalintekijöitä, meillä on nuoria äijiä. Meillä on game changereita. Ehkä vähän voisi se kirkkaan kärki olla vähän parempi Pedardin lisäksi, mutta kuitenkin niin kuin Kopitar, Hayes, Bennettkin ihan loistava tonne kolmoseen. Mun neloskenttäkin saa kuitenkin ton +3 kemian. Dan Anderson, Korsinski, Levushinov. Milläs pakeilla me muuten äsken menettiin, millä me voitettiin noin 10 peliä? Sehän oli Levushinov ja Dan ykkösessä. Näinhän se oli. Ja sitten Korsinski ja Anderson. Yes. Noni, come on boys. Aivan loistavaa. Mä vielä, Kopitar tuli uutena pelaajana joukkueeseen. Mä kysyn, että pystyykö se sopeutumaan tuohon kolmoskentän rooliin. Tai coachin pelitapaan. Ja pystyyhän se. Ansei Kopitar haluaa voittaa Stanley Cupin. Onneksi äijät huustos Kopitarissa chatissa. Mä sain siitä kiinni. Toi oli kyllä loistava haku tuonne kolmoseen. Ja nyt vielä Sam Bennett, sama juttu please. Pelaaminen kaukalossa, sopivuusjärjestelmää. No Bennett nyt on vähän tommonen
kulli muutenkin. Ai, mitäs täällä nyt on? Okei, no niin, mä otan puolen minuutin bännibreikin nyt tähän. Kaikki tämmöset. Juu, sieltä vekee. Mä voisin antaa kyllä molemmille Kangasniemelle ja Palpateinille pikku bännin täältä. No niin, mä te lennätte nyt 10 minuutiksi molemmat. Nyt valtti tänne chattiin. Jes, 10 minuuttia siitä. Ja sitten... Onks tää nyt kaikki saatu? Noniin, ihan rauha nyt vaan. Noin 10 minuuttia, jes. Noniin, jos jäi jotain laittamatta, niin sitten sit sanokaa, mutta noniin, pikku rauha nyt tän. Alright! Ruvetaan mennä päivällä eteenpäin ja Meillä on tosiaan noin 20 pelin runkosarjaa jäljellä. Me ollaan tällä hetkellä pudotuspelipaikalla. Tehtiin jäätäviä muutoksia trade deadlineilla. Mennään pari peliä eteenpäin. Tuolla on Anaheim ja Vegas seuraavaksi. Ankat 5-3 häviö ja Vegas 6-5 häviö. Me ollaan tällä hetkellä varmaan ulkona pudotuspelipaikalta. Voidaan katsoa tästä vielä. Eli Black Hawks, joo. Minnesota Wild on ottanut viimeisen wildcardin. Itse asiassa Kings on ottanut 69 pisteellä. Me ollaan 3 pistettä pudotuspelipaikasta. Kangasniemi Rob. No ei, 10 minaa, ei oo paha. Ihan vaan jotain rauhaa tonne chattiin, tarvii koko ajan biiffaa. Noniin, sitten. Chicago vastaa Colorado. NHL:n ykkönen on vastassa. Alright. Ensimmäinen erä. Ja Batterson. Siis tää on ihan loistava matchup meille tää Colorado. Se näkyy viime vuoden playoffeissakin. Me jotenkin niinku matchataan tätä jengiä vastaan hyvin. Batterson tehnyt jo 2. 3. erä. No joo, heti kun mä menin sanomaan, niin sieltä tuli häviö. Teiks mä nyt hätäisiä muutoksia? Toi joukko ennen trade deadlinea voitti kuitenkin. Se voitti 11 pelistä 10. Alright. Ja nyt kun mä hommasin kokemusta, mä hommasin Bennettin, Heissin ja Kopitarin, niin yhtäkkiä jengi ei suorita. Tää on nyt todella ikävä tilanne. Mä nostan Bennettin 2 ja Herttelin 3 laskelle. Jotain muutoksia nyt. Niin pieniä muutoksia, että ei näitten olisi kolmoskenttä piti olla parempi kuin nyt. Ei tää pitänyt kyllä negatiivisesti missään nimessä vaikuttaa. Korsinski. Okei. Korsinski, Anderson, Levush. Vitsi, tää on vaikea nää pakkiparitkin. Alright. Korsinski, Anderson, Dunn, Levushanov. Joo, mennään näin. Ja toivotaan, että jengi pärjää. Me ollaan jollain 3 pisteellä nyt pois pudotuspelipaikasta. Ja nyt pitää tulla niitä voittoja. Kings oli muutama piste meidän edellä. Tää on ihan jäätävä matsi. Ensimmäinen erä. Hyvä. Iso. Ja Robert Thomas, vihdoinkin niitä maaleja. Loistava. Toinen erä. 4-2. Noin. Ja 3. erä nyt homma pakettiin. Bennett ja Hayes eräs. Todella tärkeä voitto. Kings oli se joukko, jota vastaan me oltiin just perässä tuossa pudotuspelipaikasta. Ja nyt iso 6-2 voitto. Se oli 4 pisteen swingi tossa noin. Eli jos katsotaan nopeasti sarjataulukko. Ja mennään katsomaan. Me ei olla tällä hetkellä playoff-paikalla, mutta toi oli melkein pakollinen voitto pudotuspelipaikkaa. Eikö niin? Eli Kings on 8, 69 pistettä. Ja me ollaan pisteen perässä saman verran pelejä. Kaikki on auki. Eikä kauan se reagointilive kestää NHL 26. Ei ole mikään pitkä, varmaan joku puolisen tuntia. Katsotaan traileri, reagoidaan kimpas, vaihdetaan vähän ajatuksia. Se on siinä. Eli muuten jos ette tiennyt, NHL 26 traileri tulee tänään, julkaistus traileri kello 7 ja mä tuun livettää sen sitten myös. Mennään suoraan tää 4 pelin patchi tästä, eli siellä on Vancouver, Edmonton, Dallas, Winnipeg. Kovia vastustajia, mutta voittoja tarvitaan. Alright, Vancouver seuraavana. Ja 4-3 häviö. Edmonton. Ei voi hävitä. 3-1 häviö. Siis 3-1
3 häviöä peräkkäin. Tää joukko ei oikeastaan pääse pudotuspeleihin. Mä tein virheen siinä, kun mä vaihoin sen 3. Se on nyt helppo sanoa jälkikäteen, mutta miksi mä menin vaihtaa voittavaa joukkuetta? En mä voi enää tehdä mitään muutoksia. Me ollaan trade deadline yli. Vancouver 70 pistettä viimeisellä playoff-paikalla. Meillä on 2 peliä enemmän ja 68. Me ollaan lähellä, mutta meillä on pari peliä enemmänkin. Nyt meidän pitää mennä peli kerrallaan. Ihan kammottavaa tekemistä nyt koko joukkueelta. Pitääks Donoton? Mä pudotan Donoton. Se on 4. paras pistemies jengissä, mutta mä pudotan sen tohon noin. Mä yritän nyt jotain pitää keksiä. Bennett on ihan jätet siitä asti, kun se on tullut tänne. No itse asiassa 6 pistettä 4 peliä, 7 peliä, ei olekaan. No jos mä laitan Heissin, Battersonin ja Donoton, toi olisi mielenkiintoinen. Sitten mä laittaisin Herttelin tähän laitaa. Ja Bennettin oikealle. Okei, lähdetään testaa. Ja pakit ei toimi näin. Pitäisikö mun kokeilla samaa kuin viime vuonna? DJ Brody osasi jotenkin pelaa ihmeellisesti tässä kakkosparissa. Tää oli jotenkin todella kummallinen. Mut roolit menee, en mä laita Levuissonia kyllä tonne. En mä pysty tehdä sitä. Dunn Anderson 1, Korsinski Levuisson 2. Noniin, sitten on. Mennään peli kerralla. Seuraavaksi on Winnipeg Jets vastassa. Come on boys. Ensimmäinen erä. 2-0 johtuu. Loistavaa. Ja Robert Thomas on herännyt tähän. Oikeasti tähän joukkueeseen. Noin. Ja Benson. 3. erä. Hoidetaan. Ei me voida hävitä 2 maalin johtoa 3. erässä. Ei me vaan voida. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Joo, äijät. Joo. Nyt näyttää kyllä huonolta. Meillä on Stolars maalis, ei meidän pitää luottaa siihen. Mä laitan muuten silleen nyt automaattisesti Veskarin vaihdot ja Stolars pelaa loppupelit. Me ei voida hävitä enää, siis ihan 1, max 2 peliä voidaan häviä loppukaudesta. Näin se on. Me ollaan liikaa ulkona nyt sit pudotuspelipaikasta. Joku 4-5 pistettä. Tossakin tehtiin 3 ja vikaseras sulettiin. Ei puolustus kestänyt. Puolustus ei kestänyt. Miten tällä joukkueella voi olla näin vaikeaa? Siis se piti olla Stanley Cup. Stanley Cup tai pettymys, ja nyt se pettymykseltä näyttää. Ehkä me tarvitaan lisää staroja tänne. Ehkä tää puolustus, vaikka tää näyttää paperilta hyvältä, ehkä tää ei lähe. Nyt se Levuishonovkin on noussut overallia. Kuka tietää, mistä tää on kiinni tää sekoilu? Kuka tietää? Vaihdetaan taas. Herttel 2. Okei, Herttel Batterson. Tää oli se 11 peliä 10 voittoa. Se oli tällä top 6. Alright, mä nyt luotan siihen. Tällä mennään loppuun asti. Mä en muuta enää ton lisäksi kokoonpano. Nyt joko voitetaan tai ei. Ja pelejä on jäljellä kautta 12. Alright. Meidän pitää voittaa näistä melkein jokainen. Mutta me ollaan pystytty siihen aikaisemminkin tällä kaudella. Ensimmäinen erä. Come on. Toinen erä. Come on. Taas 2 maalin johto. Ja nyt ette sula tätä. Siis ei voi olla totta. Mennään vaan suoralla simulla. Tää on pakko voittaa äijät. Rankkarit. Kyllä mä menen rankkarit kattoo. Nyt on niin tärkeät rankkarit. Että me ollaan 2 pelissä peräkkäin hävitty 2 maalin johto 3. erään. Ihan käsittämätöntä sulamista. Ehlers. Hyvä koppi Stolars, kamo. Noniin, ketä täällä on vetämässä? Robert Thomas. Pakko tehdä nyt, Thomas. Pakko tehdä. Ei, on heikko rysty. Parek. En edes tiedä, kuka hän on. No ja... Boti erikoinen. Korsinski. Ei tee. Missä on Connor Bedard? Coronado. Nyt on ihan käsittämättömän huonoja ratkaisuja. Kamo, nyt tulee Connor Bedard ratkaisee tämän homma. Just näin. Connor Bedard. Jos ei Bedard edes tee, niin...
Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Huberdeau. Kaveri ei yhtään mitään ilman Florida ja Barkovi. Nyt Batterson voi ratkaista. Kauden iso hankinta ja luistelee käytännössä maalivahtiin päin. Nää on ihan käsittämättömän huonoja nää rankkarit. Sharankovic. Ei tee. Seuraavaksi Benson. Älä luistele sinne kulmaan, please! Älä luistele sinne. Säri. Siis Stolars ottaa ihan jäätävän isoja koppeja tällä hetkellä. Siis jumalauta mulla menee jumiin, kun noin botit luistelee tonne kulmaan. Mitä nää rankkarit on oikeesti? 7. kierros jäi maalia. Frosti. Ei, okei. Vince Donit ihan hullu. Ei. Täällä on peli käynnissä. Noniin. Ei voi mennä 2 putkea Poirier. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Voi. Haaveet kaatuu. Niitä nousemaan ei saa. Nyt näyttää kyllä. Onneksi meillä on meidän ykkösrundipikki tälle kaudelle. Nyt tohon, jos se selkäranka ei ole katkennut, niin se on kyllä niinku 90% katkennut. Vancouver viimeisellä pudotuspelipaikalla 74 pistettä. Meillä on 69 pistettä. Me ollaan 5 pistettä perässä ja meillä on vaan 11 peliä kautta jäljellä. Me ollaan 2 peliä putkeen hävitty niin, että me johdetaan oikeasti 3. erään 2 maalilla. Ei pitäisi ikinä tapahtua. Oho, Devils on saanut Keefille kenkää. Me katsotaan coachia sitä ensi kaudella. Come on. Joo, okei, no niin, joo, ei mitään. Siis jos on liikaa beefiä chatissa, jos se on molemmin puolista, niin sit mä annankin bänniä. Ei siinä, se on kaikille sama. Yleisesti siis jotain erimielisyyksiä, niin se on ihan fine, mutta jossain vaiheessa homma seis. Noniin, sit tarvitaan. San Jose. Come on, 6-4 voitto. Tästä se lähtee. Mä en nyt mene näin hitaisiin simulaatioon vielä. Me tarvitaan monta voittoa. Ei riitä mikään 1 voitto. Devils. Seuraava. Come on, boys. Ei Devils kuin Rangers. Menee New Yorkit sekaisin. Ja 3-2 häviö. Me saatu edes pistettä. Gallagher. Big boys need to be big boys. 5-3 voitto. Vielä joku toivo elää. Pelejä jäljellä. Otetaan pikku tilannekatsaus tähän. Kaikki on kärryillä. Täällä on läntinen konferenssi. Vancouver 78. Me ollaan vieläkin 5 pistettä perässä. Mutta peli enemmän. Me tarvitaan näistä viimeisistä peleistä. Niin sanoisin, että 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 peliä. Me tarvitaan 7 voittoa. Näin se nyt on ja kaikki sen ymmärtää. Alright. Eli tästä se lähtee. Vegas vastas. Mä menen hitaisiin simulaatioihin, mutta mä mennään nopeasti. Come on, boys. Voittaa joka peli, niin on poffeissa. Musta tuntuu, että 1 häviö on ihan ok. Come on. 2-0. Vegas. Toinen erä. Come on! Ja jengi taistelee. Pedardia räätty 3. erä. Ja jatkoajalle mennään. Come on. Kuka ratkaisee tämän pelin? Mennään hitaasti kattoo jatkoaika. Kuka sen tekee? 30 sekuntia kerrallaan. Kuka ratkaisee? Ja Lorenza se ratkaisee. 4. äijä saa roolia 3-3 jatkoajalla. Ja se riittää. Noniin. Just näin. Ja lisää tulee. Devils vastas seuraavan. Niillä on vaan 28 voittoa tällä kaudella. Me ei saada hävitä Devilsille. Ensimmäinen erä. Loistava. 2-1 johto. Noniin, toinen erä. Miten menee näin paljon maaleja omiin? Mikael Granlund Devilsissä vielä.
Maier. Ei nyt näyttää. Tästä tulee se yksi häviö. Miten mä hävitän Devilsille, jolla on 28 voittoa tällä kaudella? Joo, se oli siinä. Tehtiin vielä 5 maalia, mutta aivan liikaa se kiekko omissa. Siis aivan liikaa. Nyt on semmonen tilanne, että pelejä on jäljellä. Kuinka monta niitä on jäljellä? Noin 5. Ja meidän on pakko voittaa joka ikinen matsi. Ei ole muuta vaihtoehtoa. 1, 2. Meillä on 6 peliä jäljellä. Kaikki on pakko voittaa. Mitään muuta vaihtoehtoja ei enää ole tässä vaiheessa kautta. Alright. Uskotteko, chatti? Uskotteko? Come on, Dallas taas vastassa. Ne on jo playoff-paikalla. Tää on paha vastus meille. Noniin, tästä se lähtee. Ensimmäinen erä. 3-0. Just tämmöistä statementtia me tarvitaan joukkua. Että 3. erä. Nyt mä menen hitaasti katsoa, että ette nyt sula 2 maalin johtoa 3. erään tässä viimeisen kuukauden sisään. No niin, ja Batterson, se on pakko riittää. Mennään suoraan just näin 6-2. Yes. Jengi hengittää. Jengi hengittää. Se on säälinyt, mitä trade deadlinein jälkeen on tapahtunut. Se oli mun virhe oikeasti homma Bennett ja Kopitar. Se vaikutti paperilla hyvältä, mutta se oli virhe. Mä rikoin tämän jengin kemiaa jotenkin. Columbus Blue Jackets vastassa. Niillä on 35 voittoa tällä hetkellä. Eli ei ole paha vastustaja. Poffeihin voi päästä, mutta ei tule kuppia. Siis äijät, muistakaa, viime vuonna me päästiin just playoffeihin ja Colorado me vietiin sen 7 peliin. Tän franchise-moden paras joukkue tällä hetkellä. Ja me ollaan tällä kaudella voittu 2 kertaa ja Colorado. Ne ei halua nähdä meitä. Kunhan me päästään pudotuspeleihin, niin kaikki on mahdollista. Noniin, ensimmäinen erä. Ja 1-0. Me hävitään nyt näille niinku huonommille joukkueille ja voitetaan ne paremmat. Toinen erä. 3-1. Huonolta näyttää. Batterson tekee AV:llä, mutta liikaa soi omissa. Come on. Räty on tehnyt isoja kaappeja. Nyt tarvitaan toinen vielä. Nyt meidän pitää nousta sieltä 2 maalin takaa. Tarvitaan sitä selkärankaa. Come on, äijät. Big boys need to be big boys. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Nyt on kyllä voitto tai kuolema kirjaimellisesti. Come on ja Zach Benson. Kyllä tää joukkue taistelee. Miksi tää joukkue rupeaa pelaamaan aina tässä kauden lopussa vastaan? YV, nyt ratkaiskaa. Please. Ei ratkaise. Aube Kubel viimeisellä minuutilla. Oliko siinä? Winnipeg vastassa back to back. Oliko siinä? Käydään vielä katsomassa. Onko tässä chanssi? En mä usko. En mä usko. Keskisessä me ollaan kaukana. Mitäs läntinen? Koko läntinen. Ei, Winnipeg on viimeisellä playoff-paikalla. Se on... Hei, mut meillä oli Winnipeg vastassa. Me ollaan 5 pistet perässä, mutta me ollaan Couveriin vaan pistejäljessä. Ja meillä oli Winnipeg vastassa seuraavana. Eli me saadaan 4 pisteen swingi Winnipeg, jos me voitetaan tää peli. Ei herran jestas. Noniin, nyt coach Storttiin. Nyt pitää muuttaa jotain. Tää pelastaa meidät nyt, että meillä on Winnipeg vastassa. Meillä on joku chanssi. Jää ja jakaminen. Hyökkääjät. Panostus, pyöritä 3 kenttää. Nyt nelonen eikä jäällä. Just näin. Puolustus. Ja puolustuksessa nyt oikeasti. Pyöritä ylintä 4. Nyt ne parhaat pelaajat pelaa kentällä. Ei nyt yhtään mitään ylimääräistä. Kaikki on pakko. Joo, nyt on pakko. Nyt on niinku kirjaimellisesti pakko voittaa kaikki, ja sekä ei välttämättä riitä. Oliko pelejä jäljellä 5, mutta tää on se tärkein. Winnipeg, joka on meitä 5 pistettä edellä. Me voidaan saada niitä tässä aika kivasti kiinni. Tää on 4 pisteen swingi tää peli. Come on, äijät. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me Hitaasti otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Come on ja Ansei Kopitar. Vihdoin se nousee esiin. Tätä me tarvittiin. Trade deadline hankinta. Eka erä. Ja 1-0 johto. Aivan loistava. Toiseen erään mennään ja Marsmet tasoittaa. Ai. Mutta Vince Dunn. Todella tärkeä maali. Meillä on enemmän laukauksia kuin vastustajalla, mutta meillä on koko kauden ollut vähän vaikea pitää kiekko pois tuolta omista.
Ja me ollaan suljettu näitä johtoja. Mä en oo ihan täysin tyytyväinen tähän tilanteeseen. Siellä on Imuri Helle maalissa, se on totta. Ja Dumulin! Mä sanoin vielä coachille, että peluttaa ylintä 4 pakkiparia, mutta ei näköjään kauheasti vaikuta. Dumulin tulee kolmosparista ja Roslovic. Jos me suletaan taas 2 maalin johto 3. erässä, niin mä räjähdän. 10 minuuttia kellossa. Nyt pitää äijät kestää. Nyt on pakko kestää. Yes ja Vince Dunn. Toinen maali tähän peliin. Mä olin sanomassa, että me ei pistettäkään saada antaa Winnipegille, ja me tehtiin se. Me tehtiin se. Vittu, tää on intensiivistä setti. Ja tää oli 4 pisteen swingi nyt Winnipegistä. Siis aivan loistavaa settiä. Come on. Siis ihan jäätävän iso voitto. Noniin. 4 peliä jäljellä. Käydään katsoa tilannekatsaus. Tää on pienestä kiinni nyt äijät. Tää on pienestä kiinni. Eli läntinen konferenssi. Winnipeg 82 pistettä. Ja niillä on peli enemmän. Äijät, jos me voitetaan seuraava peli, me ollaan vain pisteen perässä. Mut jos Winnipeg voittaa molemmat pelit, meillä ei ole mitään tehtävissä. Mutta me päästään pisteen päähän. Jos me voitetaan nyt seuraava matsi. Come on. Mikään ei muutu. St. Louisilla on vain 33 voittoa tällä kaudella. Me ei voida hävitä tätä matsia. Ei vaan voida. Ensimmäinen erä. Miten me voitetaan noin hyvät jengit, mutta sit jotain ihme St. Louisia vastaan on ongelmia. Mennään hitaasti. Come on, näet YV, come on, ja Connor Bedard. Kapteeni nousee esiin kun pitää. Puolet pelistä jäljellä. Liikaa menee kiekkoja omiin. Naapuri tekee. Ja Ryan Donato, 3-3. Onneksi ei jännitä yhtä. 3. erä. Kyllä te tiedätte. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Voitto tai kuolema, kirjaimellisesti. Voitto tai tiukka on peli. Ja joku Boldukki tekee. Pitää nostaa esiin nyt. Nyt pitää nostaa. Ei 5-3 YV. Huhhuh. Viika 3. Joo, nyt mennään kattoo toi viika 3 minuuttia. Ei se auta. Pakko mennä kattoo. Mä pidän simulaatiossa nämä 5 minuutin erät. Mun mielestä nämä on hyviä. Toi peli menee kuitenkin nopeammin, kun me ollaan katsomassa siellä. Noniin. Come on, boys. 3 minuuttia kellossa. Kaikki on pelissä nyt. Tää on pakko voittaa tää matsi. Brody. Lore. Miksi täällä on 4-kenttä coachi jäällä? Kuni. Siis oikeesti 3. pari 4-kenttä. Dumulin. Räty. Ihan väärät ukot. Mun me saa peliä tänne päähän, niin annetaan olla. Kunin. Dumulin. Aika hyvä. Nyt me tarvitaan 1-kenttä vaan jäällä. Brody. Kuninille. Menettää. Ja viimeinen minuutti. Pakko tarvitaan 1-kenttä. Ei mene noille Stolarselle. Benson. Dumulin. Alueelle. Miksi meillä on oikeasti Dumulin tässä vaiheessa pelikentällä? Nyt kaikki peli. Broberg. Älä päästä sitä! Hyvä Stolars. Iso koppi. Noniin. Me otetaan timeout nyt. Kausi on nyt katkolla. Jes. Eli aika lisää. Ja ketä me halutaan tänne kentälle? Meillä on Benson, Bedard, Thomas. Näinhän se on. Ei noihin tää ratkee. Mä laitan Korsinski ja Anderssonin 1. Mä luotan niihin enemmän. Jes, sit mennään pois. Ja Storttiini. Pitää sen palopuheen joukkueella. Big boys need to be big boys. Come on, boys. Connor Bedard. Tärkeä aloitus. Pitää voittaa. Ja häviää. Busnevich, Korsinski ja sit toiseen suuntaan. Robert Thomas, Toadragilla. Vanhaa joukkuetta vastaan. Thomas! Miten ei mene? Binnington ihan jäätävä seivi. Peska pois. Anderson. Benson. Älä Benson laita siihen. Nyt painetta. Meillä ei veskaria. Hienoa. Hyvä niitti. Kuka toi oli? Levushanov. Mihin sä laitat?
painetta nyt sinne, Kairo. Meillä on täys karvaus päällä. Se on siinä. Ei me päästä. Ei me... Noin. Siis Robert Thomasilla oli ihan jäätävä tontti ratkaista tää peli. Tai tasoittaa tää peli. Ellei Winnipeg hävisi seuraavaa peliä, niin se on kyllä siinä. Mutta jos Winnipeg on voittanut, niin meidän playoff-haaveet on taputeltu. Käsittämätöntä, että me ei tällä olekaan päästy edes pudotuspeleihin. Joo, Winnipeg voitti. Me ei päästä playoff. Vaikka me voitetaan molemmat pelit, niin se oli siinä. Voi. Näin siinä käy. Käydään tää koko kausi nyt kohta läpi. Simuloidaan nyt nämä loppupelit. Eipä näillä ole mitään väliä. Katsotaanpa nyt tässä vaiheessa. Varmaan voitetaan molemmat pelit ja jäädään pisteellä playoffien ulkopuolelle. Niin tässä varmaan käy. No Nashvilleltäkin tuli häviö. Hävitäänkö Utahi voitettiin se. 36 voittoa tällä joukkueella. Mun mielestä ihan katastrofaalinen. Se vähän niin kuin meni siinä alkukaudessa. Ei voi estää! Kauden tavoite voi laittaa sinne roskakoriin. No joo, ei jopa ollut lähellekään Stanley Cupia, kun ei päästäisi pudotuspeleihin. Mä en niinku käsitä tätä kautta. Me voitettiin, kuvitelkaa nyt, Colorado ja Toronto, 2 runkosarjan parasta jengiä. Me pystyttiin voittamaan monta kertaa runkosarjassa. Se oli se alkukausi, joka oli ihan katastrofi. Ja sitten mun trade deadline-hankinnat. Me oltiin trade deadlineen mentäessä voitettu 11 pelistä 10. Ja sitten mä lähdin sekoilemaan. Mä lähdin muuttaa mun kolmoskenttää ja se kostautui. Kopitar paljon miinuksella. Mitä se pelasi täällä? 8 pistet 20 peliä. Ei noussut niinku liiderit esiin silleen, mitä mä odotin. Benson piste per peli. Benson, Thomas Bedard oli ihan jees. Bedardikin 45 pistettä, mutta ei meillä kukaan tehnyt edes 90 pistettä. Mä odottaisin ehkä enemmän meidän kärjeltä. Mä ärsyttää tätä Donota, kun se on kakkoskentän rooli äijä, mutta se ei tee tarpeeksi tehoja siihen kakkoskenttään. Mitäs mun puolustus? Ja neloskenttä, se on ihan 100 varma, että neloskenttä ei pelaa enää ensi kauden. Lorentz Kunin taas miinuksella, niin kuin ne oli viime kaudellakin. Puolustajat. En tiedä, mun puolustus on siis pakisto, siis paperilla tosi hyvä. Mutta mä mietin, että pitäisikö täällä silti muuttaa jotain. Joku ei vaan matchaa. Dan Korsinski, Anderson, Levushov, kaikki saa hullut kemiat keskenään. Mutta jos me ei pärjätä, niin so what? Alright. Sitten maalivahdit, Stolars ei ollut vakuuttava. Kyllä oli mun Veskart viime kaudella parempi. Brossatkin oli hullu kakkonen viime kaudella, mutta tällä kaudella ei saanut niitä voittoja. Enkä mä sano, että Stolarska oli tarpeeksi hyvä nyt tähän näin. Iso roolikin sillä oli. Okei, koko NHL:n pistepörssi. Barkov 128 pistettä. Ei kukaan tehnyt mitään ihan sairaat pisteet, mutta Barkovit aika kivat on. Eiköhän se Hartin voita. Barkov kyllä tykkää näistä franchises voittaa näitä hartteja. Ja mua kiinnostaa nyt, me vaihdettiin ensinnäkin nyt Patrick Kane siellä, Patrick Kane tuolla Coloradossa ja Bostonissa se McQueen. Miten ne pärjäs? Joo, Patrick Kane 73 pistettä, kaveri on kyllä, en mä tiedä. Patrick Kane sanoi, että tää on joukkue tarpeeksi mä pääsen pudotuspeleihin ja ehkä se tiesi jotain, mitä mä en tiedä. Mä en ollut valmis. Niin. Paljon se pyyski, mutta ihan sairaat tehoi kyllä. Joo, ja onks McQueen päässyt NHL-kokoonpanoon missään vaiheessa? Eipä oo. Alright. Barkov jengi hinnalla millä hyvänsä. Olisiko Connor Bedard Alexander Barkovi? Sitten joukkuetilastot mennään katsoa. Toi Colorado varmaan voitti koko NHL:n. Toista kautta peräkkäin kyllä. Colorado 118 pistettä, President's Trophy, sama kuin viime kaudella. Ja simuloidaan playoffit, katsotaan vielä kauden palkinnot ja lopetetaan jakso sitten siihen. Mulla on näitä 2 kautta aikaa voittaa vielä Chicagon kanssa Stanley Cup. Mitä te luulette? Tapahtuuko se? Mitä muutoksia mun pitää tehdä? Mä teen, vaikka mun pakisto on hyvä, mä teen jotain muutoksia siihen, ehdottomasti hyökkäykseenkin jotain. Ja maalivahti on varmaan se iso juttu kanssa, mitä meidän pitää tehdä. Mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että vaikka me ei päästä pudotuspeleihin, niin ei tää joukkue ole kauhean monen palasen päässä oikeasti siitä voitosta.
Alright, mutta AHL-joukkue itse asiassa pahtaa Rahan tuloa täällä. ei voi estää. Quick drop in. Have a good stream. Peacock with the 30 Australian dollars. Thank you so much. Thank you so much, Peacock. Thank you. Have a good day as well. Alright, katsotaan No AHL-joukkue on suorittanut iso plus-miinus. Jesse Ylönen, täällä on Puljujärvi. Aika tämmönen tasapainoinen AHL-joukkue. Alright, katsotaanko voiko AHL-jengi voittaa. Pitäisikö mun heittää räty tänne AHL? Tässä voitetaan AHL-kannu vielä. Siis kuinka hyvin tää mun AHL-joukko oli pärjännyt? Kattokaa nyt. Voitti meidän oman divisioona. Ja viides koko AHL:ssä. Oh my god. Ei voida voittaa Stanley Cupia, niin voitetaan se AHL-pyttö sieltä. Niin. Barkov Chicago, here we go. Kyllä. Eli kokoonpanosiirrot ja me otetaan räty tonne alas. Joo. AMS voi. Eli joku vaan täältä ylös, vaikka tämä. Noin. Ja sitten räty dominoimaan AHL pudotuspeleihin. Mä en muita laske, koska se pilaa niitä potentiaalia. Parhaat ketjut vaan. Ja katsotaan mitä tämä meidän AHL-jengi näyttää. Tää jännä, kun ei tosi vaikea verrata oikein mihinkään, mutta räty Ylönen. Kyllä tää näyttää siltä, että jengi voittaa. Jos me ei oikein kaista räty Ylönen Puljujärvi, niin Jes, mä mennään playoffit vaan. Ei me nyt AHL-joukkuetta mitenkään niinku tarkemmin seurata. Mutta mä simuloin suoraan playoffien loppuun ja katsotaan mitä tapahtuu. Nää on siis paras 5 nämä AHL-playoffit. Sieltä hävittiin heti ensimmäinen matsi. Ja lisää. Me pudotaan 3-0 ensimmäisellä kierroksella. No ja tuli sieltä voitto. No tuli toinenkin, kato, game 5 ja voitettiin! Oltiin 2-0 häviöllä, mutta noustiin vielä pudotuspelisarjaan. Toinen kausi. Toinen peli Minnestaan vastaan, tai kierros. No niin, ja hei, konferenssifinaalit. Mitä täällä tapahtuu? Oh my god, Calgary. Ja nyt nää näköjään paras 7. Game 7, ja me ollaan finaaleissa. Alright, last one. Now bedtime. Oh my god, Peacock, thank you so much. You legend. Have a good night. Nöyrä aussi tulee vaan laittaa. Thank you. Hei, me ollaan näin AHL-finaaleissa ja sarja on johettiin 2-0 ja nyt me ollaan 3-2 häviöllä. Voitetaan 2 peliä putkeen, niin voitetaan AHL. AHL-mestaruus. AHL-finaaleiden Game 7. No kyllä me nyt tähän mennään kattoo hitaasti, come on. Rahan tuloa ei voi estää. Mitä täällä tapahtuu? Millo F1 video? Kala 99, kiitos paljon 25, 2,50 €. F1 tulee aina kun mulla on ylimääräistä aikaa. Mä sanoisin, että tällä viikolla mä en kyllä kerkeä, niin varmaan sitten ensi viikolla. Todd Nack. Mut joka tapauksessa se sarja, minkä mä aloitinkin, niin tulee menee loppuun ennen ensi kautta. Alright, kyllä niin kun ehdottomasti niin laitetaan Game 7, niin laitetaan Puljujärvelle toi kapteenin merkki, eikö niin? Eli Pulju menee johdattaa joukkoja ja mennään katsoa, kun se AHL-joukkue nostaa kannu. Pulju nostaa kannu. Onko AHL-kannun nostaa joku katsiini? Olisi mielenkiintoista. No niin, kamo AHL-jengi, jotain positiivista tähän kauteen. 1-1, tiukkaa on. Toinen erä. Come on, no niin. AHL. 3. erä. Taistelee. Ei. No niin äijät, Pulju, kuka nousee esiin? Onks McQueen vastustajan joukkueessa? Jumalauta. Totta. Ja Savoi! Ilja Samsonoville. Katsotaan, joo, kyllä me mennään kattoo. Noniin, vika minuutti mennään kattoo. Hei, meidän AHL-joukkue voittamassa. On kannattanut, mä oon pitänyt vähän parempaa huolta AHL-joukkueesta tässä franchisessa, ja näköjään se on kannattanut. En mä tehnyt mitään muuta kuin sainannut vaan pelaajat ja antanut coachille laittaa linari. Is it time? Nostaako Pulju kannu? Is it? AHL-finaali. Come on. Onko se McQueen oikeasti vastassa? Suter. Kattokaa kun McQueen tasoittaa.
Niin mä en muista, oliko tää Buffalo AHL-jengi. Saattaa olla. Crevier. Heis. Laittaa laitaa. Savoille. Savoi. Hyvä haku. 40 sekuntia. Ei suleta tätä äijät nyt. Siellä on joku Komarovi. Rosen. Nostaa hyökkäysalueelle. Lafertti, älä päästä, mutta Meriläinen. Olisiko Meriläinen NHL-rosteri ensi vuonna? Näyttää nimittäin aika vakuuttavat toi tekeminen. Aloitus. Onks toi 15 McQueen? Oha se, kattokaa nyt, meillä on vitsi McQueen vastas AHL-finaaleissa, sekin vielä. Joo, ei oo 95 selässä. Silloin hampaankolossa. Smith. Ei! Ja Meriläinen. 0. Noniin, kakkoskenttä. Ja kolmoskenttä Puljun johdolla. Kiekko pois omista. Come on boys, tärkeä aloitus. Puljujärvi. Ei McQueen voita. Ei vitsi se sito. Prov. Smith. Noniin, 20 sekuntia ja me kestetään. Stenberg. Heleniukselle laittaa Smithille ja Leevi Meriläinen. Ihan 100 varma paikka NHL-rosterissa, vaikka sitten varamaalivahtina ensi kaudella. Se on ansainnut se. Laitan kakkoskentän McQueen. Ei voida taas hävitä McQueenille aloitusta. Calder Cup on 17 sekunnin päässä. Hieno aloitusvoitto Crevier. Keskeltä. Älä menetä sitä siellä. Brov. Laidasta Brov laittaa viivaa Johnsonille. McQueen ampuu. Crevier. Ja se on siinä. Hyvä jätkä! Calder Cup Champions. Ei tullut Stanley Cup, mutta tuli Calder Cup. Jengi on ihan haipeessa. Täällä on voittamisen kulttuuri täällä AHL:ssä. Kuka tietää, mistä se johtuu? Onko se Meriläinen? Oliko se toi Suomi-kemia siellä? Kattokaa McQueenia. Aivan maansa myydy. Chicago luovutti sen suhteen ja AHL:ssä ei mihinkään. Come on, tätä me tultiin hakemaan, just näin. Mua kiinnostaa nyt se AHL-pyttyrä. Kattokaa nyt, ne on aivan paskan ne vihut. Hei! Joo, tää on tullut selväksi jo, mennäänkö seuraavaan? Ja kättelyt. Missä on meidän kapteeni? Puljujärvi. Antaako Komaroville pikku kivaa siinä? Puljujärvi kuiskas vaan, että it is time. Ja kannu. Kuka? Onko Puljujärvi? Se rinnassa. Hyvä Pulju. Naatiskelee. Tästä tehdään dynastiaa tästä meidän AHL-joukkueesta. Project Puljujärvi. Ja Räty nauttii. Nämähän on parempia AHL-kapin nostot kuin se NHL. Tää on paljon mielenkiintoisempi. Okei, eiköhän tää voida aika lailla skipata. Ei tätä edes voi. No, katsotaan mielelle. Joukkuekuva siihen vielä. Hyvän näköinen joukkue. Katsokaa tätä yhtä huolta ja se on vähän huolestuneen näköinen. Ai niin jo, AHL se ei ollut kuin pääkoutsi ja huoltaja. Eihän siellä ollut edes mitään apukoutseja. Loistava. Noniin. AHL Champions. Jengi syttyy. Uskomatonta. Nyt voidaan katsoa vielä noin kauden palkinnot. Kukas voittaa NHL? Se ei kanssa Colorado tai Florida niin kuin aina. Joka ikinen kerta jompikumpi. Dallas Stars, okei. Yllättävää, mutta Dallas on kyllä ollut kova tässä franchisessa. Eli mennään kattoo palkinnot. Miltä täällä näyttää. AHL-pelaajat kehittyy, se on totta. Me voitettiin AHL. Ja Stanley Cup. Dallas Stars voitti tässä franchisessa toisen Stanley Cupin peräkkäin. Ja itse asiassa tässä franchisessa ei ole noin niin kuin totutut jengit Colorado tai Florida voittanut edes missään vaiheessa. Eli Vegas voitti ekana vuonna ja Dallas voittanut 2 seuraavaa. Dallas on ylivoimainen tämän franchisein dominoija, vaikka Colorado on voittanut 2 President's Trophya.
Ihan hyvät Patrick Kane voittanut. Barkoville Artrossi ja Hartti. James Norris Makarille, Kutseroville Lady Bing. Mä sanoisin, että IRL kyllä. Sytyn Kutseroville, mutta ei ole kyllä mikään Lady Bing pelaaja. Onko trophy jopa number one bullshit? Tietää. Calder Trophy, Sykora, Conn Smythe Johnston, Vesna Blackwoodi. Saako meidän jengistä kukaan mitään? Jack Adams, Brunette, Selkä Chiru, aika yllättävä. Ted Lindsay, Tatsukille. Okei, pelaajat on äänestänyt Tatsukin parhaaksi. Ei arvosta Barkovi. Ja Maurice Richards McKinnonille. Alright, ei voittanut mitään. Okei, katsotaan sitten Mä voin pudotuspelistä katsoa kuitenkin toi AHL-joukkoja vähän, että miltä siellä niinku näytti toi homma. Eli Rockford Ice Dogs Savoy. Kukas tää ei ole? 23-vuotias, top 9 potentiaali. Nämä voi oikeasti nousta aika kivasti ensi kaudelle nämä pelaajat. Mutta ei kukaan tehnyt mitään älyttömiä pisteitä, puli 9 pistettä. Ja hetkinen, missä oli Räty? Oliko se tuolla ylempänä? Räty ei edes näy täällä. No, ei mitään. Eikö Räty ollut edes kokoon? Toi nyt lagaa jotenkin. Mutta ei haittaa. Voitto tuli. Alright, äijät. Mä jätän tähän. Meillä on varaustilaisuus seuraavana. Meillä onko kaikki tämän kauden, tai tämän vuoden varaukset jopa. Meillä on meidän tämän vuoden ykkönen. Meillä oli kakkosiakin. Mones me ollaan? Meillä on 12 varaus tämän vuoden draftiin. Ja 12 varauksella pystyy jo vähän niinku keksiäkin jotain. Katsotaan, ketkä pelaajat jäi eläkkeelle. Täällä on legendaarinen ura. Alexander Ovechkin lopettaa. Sai se 1000 maalia täyteen. Korkeana overallin lopetti vielä, mutta ehkä se haki vasta 1000. Jännä nähdä muuten, mihin Ovechkin pääsee IRL:stä noissa maaleissa. Erik Karlsson lopetti, Wheeler lopetti, Letang lopetti. Nyt oli isoja lopetuksia. Oshie lopetti, Suter lopetti. Terve. Joni Ortio lopetti. Tulee vaan Ortiosta mieleen aina se Jortikka. Halak lopetti. Jes, mä haluaisin vielä nähdä tosiaan just tämän varausluokan. Ketä täällä on? Niin täällä on Dupontti. Sitten on muutama varma eliittipelaaja. Kukkonen. Hannu Kukkonen. Ei taida olla aito prospekti, ei ainakaan sano nimeltä, mutta meillä on 12 pikkiä, me voidaan käyttää joka trade-assettina sitä, tai ehkä vaihtaa ylöspäin, tai mitä vaan. Katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta, äijät, mä jätän tän tähän näin. 2 kautta jäljellä Chicago Franchisea. Kertokaa kommenteissa, mitä te haluatte, että mä teen tämän jengin kanssa, mitä muutoksia te haluatte nähdä. Mä voin näyttää teille vielä sopimukset täältä, että kellä ne on loppumassa noista kärkiukoista. Dannille ei ole diiliä ensi kaudelle, Bensonille ei ole diiliä ensi kaudelle, Bennettillä ei ole, Levushaniville ei ole, Kopitarilla, Dumulinilla. Iso kesä tulossa. Paljon muutoksia, mitä me pystytään tekemään. Mutta tää ei ollut tämän päivän ainut striimi. Nimittäin 2 tunnin päästä kello 7 tulee NHL 26 julkaisutraileri. Mä tuun livettää senkin, joten nähdään äijät sillä. Alright. Mutta kiitos kun katsoitte. Franchise jatkuu sitten ensi keskiviikkona taas. Ja hei, ylipäätään, onko 20 000 tilaajaa tullut täyteen? Koska ennen tätä liveä se oli ihan muutaman päässä. Joten jos 20 000 on tullut täyteen, niin ihan järkyttävän iso kiitos teille kaikille. Siis 20 000 tyyppiä. Onko? Me ollaan 5 päässä 20 tonnista. Eli jos nyt ei kaikki ole subannut, niin nyt olisi aika. Meillä on 19 995 tilaajaa, mutta mä kiitän jo nyt etukäteen. Mä aloitin nämä Suomi-kanavat 2 vuotta sitten noin, ja se supportti varsinkin tänä vuonna oli niin sairasta, että mä siirryin tekemään kaiken suomeksi, ja tää on silleen tietyllä tavalla muuttanut mun elämän, että jengi on kattonut enemmän mun kontenttia tälle suomeksi, tai hypätään suomeksi, se on isompaa kuin ikinä mun englanninkielisellä kontentilla, ja kiitos kuuluu siitä teille. Ja tää tulee jatkuu myös tulevaisuudessa, jos kaikki ei sitä tiennyt. Niin ei mulla ole mitään muuta kuin kiitettävää, ja nyt tuli 20 000. Oi, tasan 20, kattokaa. Venäas nyt, mitä mä saan ton näkyviin silleen, että ette näe noita mun kaikkia. No mutta nyt on tasan 20 000, come on boys. Iso kiitos. Let's go.
heitetään joku parti tähän. Big boys need to be big boys. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Bravo! Noniin, kiitos. Nähdään 1,5 tunnin päästä.